Täysistunto alkaa, toimittajan nimen huuto. Sanoksella tuolle vehviläiselle, että kun täällä on 4 VR:ää koskeva kysymys, niin mä annan ne kaikki peräkkäin ja hän saa sitten vastata vähän pidempään. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä ministereille. Pyydän paikalla olevia ministereitä nyt siirtymään ministeriaitioon. Juu, ilman muuta. Ne edustajat, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautunevat painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Saarinen. Herra puhemies, rautatieliikenne ei suju. Matkustajat kärsivät, tiedotus tökkii, henkilöstö uupuu ja monille tahoille aiheutuu kohtuuttomia vahinkoja. VR ja ratahallinto ovat jo pitkään vaatineet ratojen kunnossapitoon lisää määrärahoja. Toteamalla muun muassa, että nykyrahoin toiminnallisia parannuksia ei voida tehdä. Hallitus on vienyt rahat sekä liikennöinnistä vastaavalta VR-yhtiöltä että rataverkon kunnosta vastuussa olevalta ratahallinnolta, mikä taas on johtanut siihen, että niillä ei ole ollut voimavaroja huolehtia tyydyttävällä tavalla talviaikaisista tehtävistään. Miksi hallitus ei ole käyttänyt valtaansa ja omistajaohjaustaan siten, että junat kulkisivat vaikeissakin olosuhteissa edes kohtuullisesti? Annan tässä muutaman kysymyksen ennen kuin ministeri vastaa. Edustaja Tiura. On aivan totta, että VR:lle on todellakin satanut viime aikoina lunta tupaan ja matkustajat on kiukkusia syystäkin. Junat ovat myöhässä ja ihmiset joutuvat monta tuntia tuolla pakkasessa odottelemaan. Talvi tulee joka vuosi ja se ei liene mikään yllätys. Tänä talvena nämä Etelä-Suomen talviolosuhteet on ollut todella poikkeuksellisen hankalat. Tässä yhteydessä herää kysymys siitä, että miten jatkossa me voitaisiin paremmin varautua tämänkaltaisia poikkeuksellisia olosuhteita varten. Ja onko mahdollista, että meillä esimerkiksi voitaisiin kouluttaa joitakin ryhmiä, kuten esimerkiksi siviilipalvelusmiehiä tämmöisiä tilanteita varten? Kysyisin tätä ministeri Vehviläiseltä. Edustaja Räsänen. Puhemies, VR:n toimitusjohtaja on todennut, että liikennevirasto tarvitsisi ratojen kunnossapitoon 2 kertaa nykyistä suuremman summan. Ja kysyn nyt teiltä, ministeri Vehviläinen, että aiotteko toteuttaa tämän toiveen ja vaatimuksen? Poikkeusolosuhteisiin liittyvien palveluiden ja tiedottamisen puutteet ovat myös ärsyttäneet kansalaisia, kun Helsingistä Kolariin suuntaava juna oli viikonloppuna 5 tuntia myöhässä, niin Riihimäen asemalta matkustajat ohjattiin yöllä pakkaseen aseman sulkeutuessa ja myöhemmin tilannetta selitettiin sillä, että valot sulkeutuvat automaattisesti tuossa rakennuksessa ja turvallisuussyistä matkustajia ei voitu pitää pimeässä rakennuksessa, sen sijaan pakkasessa voitiin heitä pitää. Millä lailla tähän poikkeusolojen palveluihin ja tiedottamiseen aiotaan kiinnittää huomiota? Riksdagsledamot Nylund. Värderade herr talman, arvoisa herra puhemies. Som vi har hört så har vi haft förseningar och problem med informationen med stadsjärnvägarna. Och det här förorsakar ju kostnader. Det förorsakar kostnader i form av skadestånd enligt den lagstiftningen har från privata. Och nu också får vi höra från huvudstadsregionens trafik. För det andra så uppstår indirekta kostnader. Förlorad arbetstid och andra olägenheter.
Och min fråga till regeringen blir, finns det redan idag någon uppskattning av hur stora helhetskostnaderna är i jämförelse med de satsningar som skulle behövas för att förebygga föreningar, för förseningar förorsakade av väder? Eli myöhästymisessä aiheuttaa kustannuksia. Ensinnäkään suoria kustannuksia vahingon korvausvaatimuiden muodossa sekä yksityisiltä että nyt myös Helsingin seudun liikenteestä. Toiseksi syntyy epäsuoria kustannuksia yhteiskunnalle työajan ja muiden epäkohtien muodossa. Eli puhemies, onko olemassa jo laskelmaa myöhästymisen aiheuttamisia kokonaiskustannuksista suhteessa siihen rahamäärän, jolla ennaltaehkäisiin voi säästää myöhästymisiä? Kiitos. Sitten ministeri Vehviläinen, olkaa hyvä, voitte käyttää vähän pidemmän aikaa. Arvoisa puhemies, tähän viimeiseen kysymykseen vastaan kyllä, että tässä vaiheessa emme pysty esittämään näistä kustannuksista tarkkaa arvioita, mutta varmasti selvittämisen aiheinen paikka. Täällä monissa puheenvuoroissa kiinnitettiin huomiota tähän matkustajien näkökulmaan, henkilöstön näkökulmaan ja mitä nyt aiotaan tehdä ja tuleeko rahaa. Niin ensinnäkin voin sanoa, että olen äärimmäisen pahoillani kaikkien matkustajien, niin lomamatkustajien kuin myös näiden työmatkalaisten kannalta, että viime viikkoina on aiheutunut kohtuutonta haittaa. Ja tiedän, että myös VR ja myös Liikennevirasto tämän saman asian jakaa. Ja sitten tähän jatkoon, että miten tullaan menettelemään, niin olen tänään sen kertonut isomminkin julkisuuteen, että aiomme tehdä tarkemman selvityksen koko suomalaisen liikennejärjestelmän varautumisesta talviolosuhteisiin. Te tiedätte, että nyt ei ole kysymys pelkästään raideliikenteestä, on kysymys myös yhteysaluksista tuolla merellä. Siellä on yksi yhteysalus, joka tällä hetkellä toimii. Meidän on käytävä läpi jokainen liikennemuoto liikennemuodolta, mitä siellä pystytään tekemään ja hakemaan sitä parempaa varautumista. Nyt mitä on tapahtunut osoittaa, että meillä ei ole ollut riittävän hyvä varautuminen. Mutta sitten tästä rahapuolesta niin sanon sen, että ymmärrän sen, että matkustajat ovat raivoissaan ja suuttuneita. Mutta sitten jotenkin ajattelisin niin, että ketkä me, jotka olemme vastuussa tästä asiasta, niin meidän kannattaisi laittaa jäitä hattuun ja ensin selvittää se, että minkälaisia parannuksia tarvitaan. En usko siihen, että vaikka nyt olisi viime joulukuussa annettu tässä salissa 100 miljoonaa, euroa rahaa, niin olisi vältytty näiltä ongelmilta, kun te hyvin tiedätte, että nämä olosuhteet viime viikkojen ja viime päivien aikana ovat olleet hyvin paljon sääolosuhteista riippuvaiset. Lisähenkilökunnan osalta niin totean sen, edustaja Tiura kysyi näistä siviilipalvelusmiehistä, niin ajattelisin kyllä niin, ja tiedänkin, Liikennevirasto on minulle eilen esittänyt, että olisi tärkeää, että meillä olisi olemassa tällainen erillinen talvikunnossapidon henkilöstöpankki, josta pystyttäisiin nopeasti saamaan väkeä sinne työhön. Se ei ole ihan niin sanotusti vain kenen tahansa hommaa, vaan turvallisuusasiat on otettava huomioon, ja siitä syystä meillä ei esimerkiksi Suomessa ole harkittu tätä asiaa, että olisi kysytty armeijaa apua. Sitten lisäkysymyksiin koskien tätä kysymystä. Edustaja Saarinen. Herra puhemies, yhtyykö hallitus meidän käsitykseen siitä, että ilmastonmuutos ja muut seikat edellyttävät, että raideliikenne tulee olemaan tulevaisuuden liikennemuoto, ja tämän vuoksi juuri sen toimintaedellytyksiä tulee parantaa ja niistä tulee huolehtia? Hallitus on kuitenkin leikannut juuri ratojen kunnossapitoon tarkoitettuja määrärahoja kymmenillä miljoonilla euroilla. Ja teillä on ollut hallituksessa 3 vuotta aikaa tehdä sellaisia budjetteja, että tällaisiin riskeihin ei törmätä kuin joissa nyt ollaan. Niin kysyn, miksi olette valinneet leikkauskohteeksi juuri ratojen kunnossapitoon tarkoitetut määrärahat?
kyllä pidä paikkaansa. Minä tiedän sen, että aina väitätte, että tämä hallitus on leikannut niitä rahoja. Minullakin on tuolla laukussa mukana tilastot niistä. Niin taso on suurin piirtein sama. Ja tiedätte myös itse, tämä on sama asia perustienpidon puolella kuin perusradanpidon puolella, että tässä salissa aika monta kertaa myös lisäbudjettien kautta annetaan rahaa lisää, joka on minusta oikein. Itsekin kannan huolta tästä perusväylänpidon kokonaisuudesta, mutta se, että me olisimme jotenkin järjestelmällisesti leikanneet, niin se ei kyllä todellakaan pidä paikkaansa. Mutta jokainen tietää sen, että kun näitä raha-asioita päätetään, niin ei niitä päätetä muutaman päivän yksittäisen asian perusteella. Niitä päätetään lisäbudjetti- ja budjettineuvottelujen yhteydessä ja sitten eduskunta täällä lopullisesti päättää. Tämä sama asia koskee koko perusväylänpidon rahoitusta, tienpitoa ja radanpitoa. Edustaja Räsänen. Puhemies, ihmettelen kyllä sitä, että te, ministeri Vehviläinen, vähättelette tätä ratojen kunnossapidon parantamisen tarvetta ja lisärahoituksen tarvetta. Kyllähän sinne aivan selvästi on tarvetta, jotta tämä raideliikenne saadaan sujuvammaksi. On hyvä, että olette tämän selvitysryhmän asettanut, mutta eihän tämä tilanne ole mikään uusi. Olemme vuosien varrella useita kertoja tästä samasta aiheesta keskustelleet ja aina te olette jonkun selvitysryhmän asettanut, mutta kyllä nyt olisi tekojen aika eikä selvitysryhmien aika. Mies, totean kyllä nyt sen, että minä en todellakaan vähättele. Tunnen aivan erinomaisen hyvin ne tarpeet. Mutta sitten mitä viime viikkojen aikana on tapahtunut, niin tiedän, että loppiaisen aikaan liikennevirasto, siellä rataosasto sanoi, että se kaikki, mitä tarvitaan nyt talvikunnossa pitoon ja nimenomaan tällä Ilmala- ja päärautatieaseman välillä, niin siellä on piikki auki. Et siellä ei ole kyllä ollut nyt radanpidosta, siitä rahoituksesta pulaa, että miten se asia kaiken kaikkiaan hoidettaisiin. Pääministeri. Olin sanomassa samaa. Joulukuussa on annettu rahat. Ne eivät ole helmikuun lopussa vielä lopussa. Lähes koko budjetti on vielä käyttämättä. Ja rahapulaa ei pidä syyllistää siihen, että siellä tuolla Pasilan ja Ilmalan ratapihoilla ei vaihteita kyetä hoitamaan. Kyllä siinä pääsyy on tämä lumen tupruaminen. Se aiheuttaa viivästyksiä kaikkialla tässä yhteiskunnassa. Kuinkahan monta niitä ihmistä, jotka ovat maanteillä myös myöhästyneet eri asioista. Ei meillä perustienpidossakaan ole riittävästi rahaa, jos katsotaan pitkässä juoksussa. Eilinen päivä puhuttiin myös raha-asioista, köyhyydestä. Tunnustettiin, että yhteiskunta ei ole kyennyt tarpeeksi osoittamaan rahaa tähän tarkoitukseen. Tuntuu, että jokaisen asian vastaus on vain se lisää rahaa. Ehkä tässä ratapuolella pitää katsoa, niin kuin Vehviläinen liikennevirasto tekee, niin pitää katsoa myös, miten asiat organisoidaan ja tehdetään. Lisäkysymys, edustaja Kumpula-Natri. Arvoisa puhemies, olen ihan pikkuisen ainakin eri mieltä kuin pääministeri, ettei rahalla tätä mitenkään ratkaisi, koska rahaa käytetään myös ihmisten palkkaukseen ja tiedot, mitä olemme saaneet sekä ratahallintokeskuksen puolelta että VR:n henkilöstömitoituksen puolelta, niin osoittavat, että ei olla varauduttu tämmöisiin lumisiin olosuhteisiin, mitä Suomessa on. Nämä ongelmat, jotka ovat olleet nyt viime päivinä, ovat tosi ekstriimejä, mutta ongelmia on ollut aika pitkään, johon edustaja Räsänen muun muassa viittasi, että selvityksiä ja työryhmiä on ministeri perustanut ennenkin. Me kuitenkin omassa vaihtoehtobudjetissa koitimme tätä pitkäaikaista vajausta ja rataliikenteen tulevaisuuden kehittämistä varten esittää 40 miljoonaa lisää. Valitettavasti RKP-kokoomuslaista ei tainnut olla ryhmäkurin rikkoneita Tiura eikä Nylundkaan, että olisivat tukeneet silloin tätä resurssointia. Eli kysymys on vähän pitkäaikaisempi kuin tämä. Emme toki ministeriltä odota vastausta siihen, että yksi Ilmalan lämmityslaite ei tarpeeksi tehokas ole. Mutta toimia tämän estämiseksi, että tulevina talvina olisi, niin tarvittaisiin. Lisätalousarvioesitys on netissä nähtävissä. Siellä on liikenne- ja viestintäministeriölle 0 euroa. Pääministeri Vanhanen. Puhemies. Pitkäaikainen näkökulma on. Siinä on paljon perusteita nostaa sitä esille. Tiedämme sen, että sekä maantiepuolella että ratapuolella pitkäaikaisesti meillä on iso haaste, että millä pystymme pitämään tämän perusliikenneverkon kunnossa. Mutta on vaikea hyväksyä sitä,
että näiden lumipyryjen keskellä aiheutuvat ongelmat, ne jotenkin kaadetaan sen päälle, että joulukuussa budjettikäsittelyssä eduskunta ei osoittanut rahaa. Siellä on piikki auki tehdä näitä töitä. Ja jos siellä on piikki auki tehdä töitä nyt niin, että junat kulkevat, eikä tätä pidä syyllistää nyt sen varaan, että joulukuussa ei 40 miljoonaa lisätty VR:n puolelle. Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, totean todellakin sen, että jos liikennevirasto on tehnyt tammikuun alussa jo päätöksen, että ei ole siitä pula, niin silloin meidän on siitä syytä uskoa. Ja sitten näistä vastuista ja tästä laajemmasta selvityksestä, jos puhutaan nyt tämän raideliikenteen osalta, niin on tärkeää, minä luulen, että tässäkään salissa ei ihan täysin ole selvillä, että mitkä on liikenneviraston vastuulla, eli sen entisen ratahallintokeskuksen vastuulla, ja mitä on VR:n koko konsernin vastuulla. Ja osassa on, että on liikennevirasto vastaa, mutta käytännössä se palvelu ostetaan esimerkiksi vaikka VR-rataa Oy:ltä. Ja minä sanoisin niin, että silloin meidän täytyy tässä selvityksessä käydä nimenomaan myös näitä vastuita ja rooleja läpi. Ja siitä annan kiitosta ja kunniaa sekä VR:n puolelle että liikenneviraston puolelle, että he aloittivat siellä vuoden vaihteessa nämä niin sanotut aamun ryhtipalaverit, joissa käydään yhdessä läpi se, että miten se päivä hoidetaan ja myös miten tulevia päiviä hoidetaan. Tässä selvitystyössä tulee käydä läpi myös se, että mikä on infran kunto, että mitä siellä tarvii tehdä. Tai tarvitaanko minkälaisia investointeja, jotta tämä pullonkaulaa saataisiin avata. Minuutti on kulunut. Edustaja Tiura, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, kuten täällä on keskusteluissa tullut ilmi, niin nämä olosuhteet ovat tällä hetkellä aivan erityiset. Ja kuten pääministerikin omassa puheenvuorossaan totesi, niin tämä ongelma ei ole pelkästään rahalla ratkaistavissa. Nyt on niin, että tuolla ymmärrykseni mukaan Pasilan ratapihalla on noin 300 vaihdetta, jotka pitäisi pitää puhtaana lumesta, jotta ne ovat turvalliset ja käytettävissä. Ja tästä syystä kysyisin vielä, että onko olemassa joku viisasten kivi nyt, millä tämä asia voitaisiin ratkaista? Edustaja Veiviläinen. Puhemies, minä sanoin, että se viisasten kivi on toivottavasti tulevana viikonloppuna tuleva suojasää. Se on viisasten kivi siihen, että nyt on ollut niin pitkä pakkasjakso ja lunta enemmän kuin 82 vuoden jälkeen. Niin te tiedätte, jos olette seuranneet tätä uutisointia, niin se on kyllä niin, että joka puolella meistä toimijat odottavat, tulee sulasää ja suojasää, ja silloin tämä ongelma on niin kuin vähäksi aikaa ainakin ratkaistu. Lisäkysymys, edustaja Mustajärvi. Puhemies, vihreiden pääideologi, entinen ministeri Osmo Soininvaara, on Helsingin Sanomissa todennut, että aluepolitiikka estää rautateiden kehittämisen. Ja hän on ottanut esimerkiksi Rovaniemi-Kemijärvi-radan sähköistämisen. Mä nyt en pysy vihreiden ajatuksen juoksussa mukana, mutta eipä ole ensimmäinen kerta. Kuinka vasta suunnitteilla oleva investointi, josta ei vielä ole lopullista päätöstä eikä rahoja ole osoitettu, niin kuinka sellainen hanke aiheuttaa tämän päivän raideliikenneongelmat? Minun mielestäni kunnon kalusto, riittävä henkilöstö ja kattava rataverkko ovat koko Suomen kilpailukyvyn kannalta äärimmäisen tärkeitä, ja niin ne ovat tärkeitä aluepolitiikan kannaltakin. Kysyn nyt ministeri Vehviläiseltä, mutta myöskin työministeri Sinnemäeltä, kumman koulukunnan kannattajia te olette? Oletteko te sitä mieltä, että hyvä rataverkko ja aluepolitiikka tukevat toisiaan, vaan oletteko ehkä samaa mieltä kuin vihreät Osmo Soininvaaran mukaan, että ne ovat toisilleen vastakkaisia? Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, luin myös huolella tämän entisen edustaja Soininvaaran puheenvuoron, ja siinä oli paljon hyvää asiaa, mutta sitä kiinnitin myös huomiota, että siellä sanottiin taas heti jo oli vaatimus, että 100 miljoonaa lisää rahaa sinne tukiin, eli voitaisiin ostaa 100 miljoonalla. Minusta tuntuu, että tässä on käymässä vähän huutokauppa rahasta, mutta sitten itse tämä yhteysväli Rovaniemi-Kemijärvi, sähköistys, niin minä pidän ja koko hallitus ja koko eduskunta hyväksyessään selonteon piti sitä tarpeellisena kahdesta syystä, sekä henkilöliikenteen osalta oli juuri
laitettu takaisin tämä Kemijärven yöjunaliikenne, ja se tarkoittaa, että silloin voidaan tulevaisuudessa ajaa sillä sähköistetyllä raiteella sinne Kemijärvelle saakka. Ja vielä isompi kysymys liittyy puuhuoltoon. Kemijärvellä oli juuri lopetettu sellutehdas, ja se tuo totta kai puuvirtoja alaspäin. Ja katsoin tänään sen, että paljonko oli arvioitu, niin on arvioitu, että sieltä tulee noin 1 000 000 tonnia tavaraa alaspäin. Voi olla, että Soinivaara ei tiennyt tätä. Ja lisäkysymys, edustaja Rossi. Arvoisa herra puhemies, viimeisen 15 vuoden aikana meille on infraan syntynyt selkeä vaje, että se on pitkäaikainen vaje. Se näkyy sekä ratapuolella että tiepuolella, erityisesti nimenomaan perusradanpidon ja perustienpidon puolella. Tämä on ongelma, jonka me tiedämme, ja siihen pitää meidän löytää vastauksia. Mutta kyllä radat pitää silti nähdä tämän lumimyräkän altakin. VR ja ratahallintokeskus ovat tehneet erittäin paljon hyvää työtä. Ministeri Vehviläinen on saanut paljon aikaa uusia investointeja. Tämä kulkee ihan omalla tahdillaan eteenpäin, mutta ei pidä syyllistää liikaa näitä tahoja, jotka tekevät sitten poikkeusolosuhteissa kovaa työtä, koska on helppo sanoa nyt sitten, että ongelma on syntynyt. Ikään kuin lunta ei ole Suomessa koskaan ennen satanut. Tämäkin pitää mielessä. Arvoisa herra puhemies, tiedustan arvoisa ministeriltä, että myös kalustopula on ollut eräs sellainen asia, joka VR:n puolelta on nyt tullut esille. Mistä johtuu sitten, että VR:llä tällä hetkellä on tilanne, että esimerkiksi sekä tavarapuolella että myös erään osin henkilöliikenteen puolella ollaan kalustopulassa? Puhemies, siis VR:n osalta niin omistajaohjaus kyllä kuuluu ministeri Häkämiehelle, joka ei nyt ole täällä paikalla, mutta tiedämme tästä kalustoasiasta sen ensinnäkin, että he ovat tehneet, VR ilmoitti julkisesti viime perjantaina 150 miljoonan euron kalustohankinnat, ja siitä varmasti kaikki olemme tyytyväisiä. Mutta sitten tähän niin kalustopulaan näiden vaunujen osalta, että onko niitä riittävästi, niin kyllä siellä pitäisi olla noin 10 000 vaunua kaiken kaikkiaan, mutta niistä osa tällä hetkellä seisoo, ja se ei tietenkään ole hyvä, ja on vuoden aikana tullut kalusto tämän vaunujen kierron suhteen hitautta, ja se on semmoinen pullonkaula, että se pitää saada ratkaistua, ja tässä olen 2 viikon aikana tavannut sekä VR-johtoa että metsäteollisuuden johtoa tämän kysymyksen ääreltä, ja he aikovat lähiviikkona selvittää sitä, että mitenkä tilanteesta päästäisiin molempien osapuolten kannalta hyvällä tavalla eteenpäin. Edustaja Haavisto. Puhemies, uskon, että jokainen suomalainen ymmärtää, että sääolosuhteet on erittäin poikkeukselliset. Jokainen on tehnyt omassa taloyhtiössään tai kiinteistössään lumitöitä ja tietää tämän asian. Mutta se asia, jota on vaikea suomalaisena ymmärtää, on se, että miten tietoyhteiskunta ei toimi näiden myöhästymisten osalta. Miten voi olla niin, että kuulutukset toistavat itseään ja tulevat nauhalta valotauluilla, vanhat lähtöajat ovat siellä, ja sehän suomalaisia ärsyttää. Voisi käydä kotona välillä, voisi hakeutua vaikka hotelliin lämpimään, jos tietäisi, koska se juna lähtee. Olisiko ministerillä tähän jotakin neuvoa, miten saataisiin oikea tieto perille junan käyttäjille niissä tapauksissa, joissa myöhästymisiä on? Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, tämä on aivan olennainen kysymys, edustaja Haaviston kysymys siitä, että kun meillä on hienot tietoyhteiskuntajärjestelmät, ja sitten jos ne pettää, niin pettää, että tuntuu, että ei ole olemassakaan tämmöistä varajärjestelmää. Ja tämä nähtiin muun muassa siellä Riihimäen asemalla, että oli automatisoitu, että kello 23 lähtee valot, ja ihmisiä ei voitu jättää sinne pimeeseen. Että pitäisikö sitä ajatella, että siinä tilanteessa löytyy jostakin vasara, jolla hakataan se taulu rikki ja käännetään se toiseen asentoon. Meidän pitää katsoa todella tarkkaan, että miten voidaan korvata, että aina on olemassa jonkinlainen varajärjestelmä. Ja tämä itse tietoliikennejärjestelmä, niin se on liikenneviraston käsissä. Se ei maksa paljon, se on 5 000 000, ja sitä on jatkuvasti tehty, mutta alkuvuodesta, kun oli nämä ensimmäiset häiriöt, niin huomattiin, että se ei pelaa riittävän hyvin, ja sen takia sitä ei voida vielä maaliskuun loppuun mennessä ottaa käyttöön. Valitettavasti. Minä todellakin pidän tärkeänä, että se tulee nopeammin kuin pian. Ja vielä lisäkysymys, edustaja Rajamäki. Kyllä ministeriön ja VR:n uuden johdon johtaminen ja henkilöstöpolitiikan ja sen kielteiset vaikutukset myöskin turvallisuuteen ja toimintaan pitää myöskin arvioida. Ja on myöskin sillä tavalla, että tässä maassa alue- ja elinkeinokehityksen kannalta nyt raideliikenne pitää nostaa ihan uuteen asemaan.
Sen jälkeen, kun sosiaalidemokraatit ajoivat läpi Keravalahti-rataoikaisun, ei ole pääratoihin ollut riittäviä panostuksia. 2000-luvun alussa valtiovarainvaliokunnan liikennejaoston ja STP:n eduskuntaryhmän toimesta pantiin Keravalahti-rataoikaisu käyttöön. Nyt Savon radalla uhkaa paino- ja nopeusrajoitukset. Tämä on vakava kysymys. Ja herra puhemies, haluan nimenomaan vielä tarkentaa tavaraliikenteen suorituskykyä. Metsäteollisuuden toimintaedellytykset ovat nyt avainkysymys. Taksoja on nostettu jopa 100-150% tietyillä rataosilla. Miten ministeriö toimii tässä vakavassa tilanteessa? Ministeri Veivilän. Tuo, mitä lopussa sanoitte, niin on nimenomaan kyllä VR:n ja näiden metsäyhtiöiden välinen asia, eikä liikennepoliittinen kysymys. Ja edustaja Karhu, sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen. Arvoisa puhemies, mielestäni tässä kyllä nyt vähätellään matkustajien kärsimyksiä. Nämä junaliikenteen nyt kärjistyneet ongelmat ovat jatkuneet jo pitkään, ja muun muassa liikenne- ja viestintävaliokunta on yksimielisesti ja toistuvasti vaatinut perusradanpidon rahoituksen merkittävää lisäystä, mutta hallitus ei ole asialle korvaansa lotkauttanut. Nyt sitten kaikki ongelmat ovat kasaantuneet, lumi on aiheuttanut kaaoksen, ja hintaa maksavat tavalliset matkustajat, joiden työpäivää epävarma junaliikenne pidentää ja hankaloittaa. Ihmiset värjöttelevät ulkona tietämättä, milloin juna lähtee ja lähteekö se ollenkaan. Kukaan ei sitä heille kerro. Ja se, jos mikä matkustajia raivostuttaa. Arvoisa ministeri Vehviläinen, kysymys on matkustajan oikeudesta jatkaa matkaansa mahdollisimman pienin haitoin ja viivein, vaikka sitten toisella kulkuvälineellä, tai vaikka siirtyä sinne sisätilaan pakkasista värjöttelemästä. Tieto muutoksesta tarvitaan tuoreeltaan, jolloin myös matkasuunnitelmaan on helpoin tehdä muutoksia. Ja nämä jatkuvat tiedotusongelmat eivät ole tästä informaatiomaailmasta. Ja kysynkin teiltä nyt, kun totesitte, että katsotaan, niin tämä vaatii myös henkilöitä ja resursseja, että tämä asia saadaan kuntoon. Mitä aiotte tehdä muuta kuin katsoa tätä asiaa? Ministeri Veivilän. Puhemies, tästä matkustajien raivostumisesta ja pahasta mielestä täysin samaa mieltä teidän kanssanne, mutta yritin kertoa jo aikaisemmin, että en pelkästään katso, vaan tässä on se, että pystytään uudistamaan tämä liikenneviraston johtama informaatiojärjestelmä matkustajille, joka tarkoittaa niitä kuulutuksia ratapihoilla ja sitten myös siellä asemilla. Ja sen lisäksi tietysti tarvitaan muutakin informaatiojärjestelmää parannettua, ja tämä pitää tehdä yhdessä VR:n ja liikenneviraston kanssa. Sitä ei tehdä ministeriössä, se tehdään siellä operatiivisessa työssä. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, edustaja Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, ministeri Virkkunen, viime viikon kyselytunnilla väititte, suora lainaus pöytäkirjasta, mitään suunnitelmia siis siitä, että suomalaisille oltaisiin tuomassa lukukausimaksuja, ei hallituksen piirissä ole. Kuitenkin kokoomuksen oman poliittisen valtiosihteerin Helja Misukan vetämän työryhmän loppuraportissa sivulla 34 kohdassa 3.8 suora lainaus todetaan korkeakoulujen maksullisen toiminnan laajentaminen suluissa mukaan lukien lukukausimaksut. Eivätkö hallituksen valtiosihteerit ja hallituksen asettamat työryhmät olekaan hallituksen piirissä millään tavalla? Ja kiistääkö ministeri Virkkunen selkeän strategisen linjauksen lukukausimaksuista, joka tulee strategiana hallituksen piiristä? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, tuo mainittu työryhmä ja strategia, josta edustaja puhui, se on nimenomaan hallituksen koulutusvientistrategia. Eli puhutaan siitä, miten suomalaista koulutusosaamisen vientiä voitaisiin tuotteista ja siihen liittyviä palveluita ja tuotteita myydä kansainvälisesti. Ja tähän liittyy myös työryhmän luonteva esitys siitä, että jatkossa seuraavan hallituksen tulisi myös pohtia tähän liittyvää maksupolitiikkaa. Nykyisen hallituksen ohjelmassa lukee, että hallitus käynnistää lukukausimaksukokeilun etäalueen ulkopuolisille opiskelijoille, ja tuo on nyt käynnistynyt. Juuri eilen allekirjoitin siihen liittyvän opetusministeriön asetuksen, missä määrittelimme 113 sellaista englanninkielistä maisteriohjelmaa, joista voidaan nyt periä lukukausimaksuja, ja tuota kokeilua seuraamaan on asetettu työryhmä, jossa muun muassa opiskelijajärjestöt ovat mukana. Edustaja Kyllönen. Puhemies, ilmeisesti hallituksen esitykset tulevatkin jatkossa konsulttipiiristä. Kun valtakunnassa pohditaan työurien pidentämistä, joutuvat yliopistot ensimmäisenä näyttämään päinvastaista mallia ja pukkaamaan ikääntyneimmän osaamisen eläkkeelle. Kajaania ja Kainuuta tämä uusi aluepolitiikka potkaisee kaikkia ikäluokkia koskevasti.
Eli ilmeisesti ministeri Virkkunen kavereineen on sopinut jo, milloin valot Kainuusta sammutetaan. Sillä rakennemuutosalueelle tällainen koulutustoiminnan alasajo on todellinen kuolemansuudelma. Aikooko hallitus ottaa lusikan kauniiseen käteensä ja vastata itse aluepoliittisista koulutusstrategioista ja ratkaisuista, vai väitetäänkö täällä, että yliopistojen on ilman riittävää rahoituspohjaa hoidettava myös aluepoliittiset ratkaisut hallituksen puolesta? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, on eittämättä niin, että korkeakouluilla on hyvin merkittävää vaikutus omalle alueelleen. Ja tämän vuoksi olen täälläkin kyselytunnilla aiemminkin todennut sen, että pidän Kainuun kannalta erittäin tärkeänä sitä, että siellä säilyy jatkossakin korkeakoulutus ja tutkimus. Kainuussa toimii sekä Oulun yliopiston yksikköjä että oma ammattikorkeakoulu. Ja Kainuun alueella, niin kuin kaikkialla Suomessakin, tehdään juuri rakenteellisen kehittämisen työtä, missä pohditaan niitä omia vahvuuksia. Mille aloille jatkossa tullaan koulutusta ja tutkimusta erityisesti kehittämään ja vahvistamaan, ja mitkä ovat ehkä ne alat, joista voitaisiin jatkossa luopua, että pääsemme tällaisesta pirstaleisesta koulutus- ja tutkimusrakenteesta, kuin meillä Suomessa tällä hetkellä on. Lisäkysymys, edustaja Viitanen. Arvoisa herra puhemies, joskus noin vuosi takaperin päähallituspuolue keskustan varapuheenjohtaja Rantakangas esitti, että pitäisi tehdä hallituksen selonteko aluepolitiikasta, koska hallitus tekee niin huonoa aluepolitiikkaa. Ja minusta tämä yliopistokeskustelu irtisanomislappuineen ja muineen kuvaa juuri sitä järkyttävää sivistys- ja aluepolitiikkaa, mitä tämä hallitus tänä päivänä tekee. Yliopistoilla on kädessä joukko petettyjä lupauksia. Luvattiin, että tuottavuusohjelma ei koske uusia yliopistoja, se koskee edelleen. Luvattiin, että työnantajavakuutusmaksut hoidetaan, niitä ei ole hoidettu, siellä on 40 miljoonan aukko, täynnä petettyjä lupauksia. Sitten tullaan askel seuraavaan suuntaan tässä mainiossa fantastisessa sivistyspolitiikassa. Ministeri Virkkunen, teidän valtiosihteerinne johti työtä, jonka seurauksena opiskelijajärjestöt nousivat takajaloille ja sanovat, että hallitus väläyttelee lukukausimaksuja. Jos minä olisin ministeri, minä en koskaan antaisi valtiosihteerini allekirjoittaa sellaisia työryhmämietintöjä, josta voisi tehdä tällaisen johtopäätöksen, jos en sitä mieltä olisi. Ministeri mieltä Virkkunen. Arvoisa puhemies, en ole työryhmien työhön niiden keskeneräisenä ollessa pyrkinyt liiaksi puuttumaan, vaan olen antanut työryhmien tehdä esityksiä ja sitten myöhemmin poliittisesti niihin otetaan kantaa. Mielestäni on aivan luontevaa silloin, kun pohditaan suomalaista koulutusvientistrategiaa, että sen yhteydessä esitetään johtopäätöksenä, että seuraava hallitus tulee käsittelemään lukukausimaksupolitiikkaa. Olettaisin, että tulee luontevasti näin tekemään, koska nykyinenkin hallitus otti ohjelmassaan kantaa siihen, että käynnistimme lukukausimaksukokeilun. Jos oikein muistan, niin ministeri Haataiselle muutamia vuosia sitten hänen ollessaan ministeri esitettiin tällainen työryhmäesitys ja luovutettiin hänelle, missä esitettiin lukukausimaksuja kansainvälisille opiskelijoille. En tiedä, kuinka hän oli ohjeistanut tuon työryhmän. Lisäkysymys, edustaja Hänninen. Keskustan kanta lukukausimaksuihin on kielteinen. Ainoastaan EU:n ja etäalueiden ulkopuolelta tuleville opiskelijoille olemme koulutusviennin mahdollistamiseksi hyväksymässä lukukausimaksut. Ja tämä on nähty tärkeäksi nimenomaan korkeakoulujen piirissä. Kysynkin arvoisalta ministeriltä, miten koulutusvienti on nyt tällä hetkellä vauhdittumassa tuolla koululaitosten parissa? Arvoisa puhemies, viime vuodet Suomeen on kohdistunut erittäin suuri kiinnostus nimenomaan meidän peruskoululaistemme hyvien PISA-tulosten ansiosta koko suomalaiseen koulutusjärjestelmään. Ja siksi kun puhumme siitä, että kuinka voisimme muuttaa tätä osaamista tuotteiksi ja palveluiksi, joita voimme myydä kansainvälisesti, mielestäni on tärkeää, että emme keskity pelkästään näihin korkeakoulututkintoihin, niiden myymiseen. Tätä tekevät nuo korkeakoulutus- ja koulutusviennin suurvallat, lähinnä englanninkieliset, Australia, Uusi-Seelanti ja Britannia, mutta kyllä se Suomeen tuleva suurin kiinnostus kohdistuu nimenomaan suomalaiseen peruskouluun, koko koulutusjärjestelmään, ja on tärkeää, että pystymme näitä palveluita ja tätä osaamista myös kansainvälisesti myymään. Nyt kiireellisin toimenpide mielestäni on koota alan toimijat yhteen, ja tuossa strategiassa tuo työryhmä esitti, että Finpron ja Tekesin yhteydessä nyt pyrittäisiin tuotteistamaan näitä hankkeita ja kokoamaan alan toimijat yhteen, koska kansainväliset tarjouspyynnöt, joita Suomeen tulee, ovat volyymiltaan niin suuria, että toimijamme eivät yksin välttämättä
välttämättä pysty vastaamaan, vaan on järkevää, että siinä ovat sekä alan yritykset että korkeakoulut tiiviisti mukana. Lisäkysymys, edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, kokoomus ei kannata lukukausimaksuja suomalaisille eikä eurooppalaisille opiskelijoille, eikä tuo raportti niitä myöskään sisällään pidä, jos sen rehellisesti lukee ja rehellisesti sitä tulkitsee. EU- ja ETA-alueen lukukausimaksukokeilu on eduskunnassa hyväksytty ja se on saanut tästä salista enemmistön tuen ja on varmasti 2000-luvun korkeakoulupolitiikkaa. Tuo sitaatti, johon edustaja Kyllönen viittasi, koskee siis vain EU- ja ETA-maiden ulkopuolelta tulevia opiskelijoita ja on osa nimenomaan ainoastaan koulutusvientistrategiaa. Arvoisa puhemies, voiko opetusministeri vielä kerran tässä salissa sanoa sen, että suomalaisille opiskelijoille ei tule lukukausimaksuja tämän hallituksen aikana, eikä niin kauan kuin kokoomus on hallituksessa? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, kuten olen monta kertaa todennut, hallituksen ohjelmassa on päätetty, että käynnistämme lukukausimaksukokeilun ETA-alueen ulkopuolisille opiskelijoille ja hyvin rajatussa ohjelmamäärässä tämä on nyt käynnistetty. Mitä on sellaisia suunnitelmia tai keskusteluja hallituksen piirissä ei ole ollut, että tätä linjausta tultaisiin muuttamaan? Itse en tule esittämään suomalaisille opiskelijoille lukukausimaksuja. Edustaja Gustafsson. Puhemies, aloitan vakavasti. Eduskuntaryhmässämme käytiin syvällinen keskustelu siitä, että eduskunnan keskustelukulttuuriin on tullut sellaista, ei puhuta totta. Edustaja Saarinen ei saanut äsken kommentoida ministeri Vehviläisen kommenttia. Luen ratahallintokeskuksen lausunnosta. Perusradan pidolla on kehyksen mukaan käytettävissä lähes 50 miljoonaa euroa pienempi summa kuin vuosina 2008-2009. Me edellytämme, että ministeri puhuu täällä totta, myöskin kansanedustajat puhuvat totta. Ja mikä tulee tähän lukukausimaksuihin, niin iso riski on se, että mitä isompi kokoomus on, sitä isompi riski on se, että maahan tulee ennemmin tai myöhemmin lukukausimaksut. Tuon tämän kirjelmän ministeri. Edustaja Gustafsson, totuudessa pysymisestä puheen ollen, edustaja Saarinen sai kommentoida, niin kuin muutkin saman kysymyksen esittäneet kansanedustajat. Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, edustaja Gustafsson, te olette olleet tässä salissa kansan valitsema kansanedustajana todella kauan, ja te tunnette myös erittäin hyvin, että minkä verran laitetaan rahaa, lisää rahaa muun muassa perustienpitoon ja perusradanpitoon täällä lisäbudjettien kautta. Joten jos te vertaatte 2010 budjettia siihen, mitä on ollut 2008 tai 2009, niin te löydätte sieltä tämmöisen idean, että nyt on leikattu. Muistakaa se, että vuosi sitten täällä hyväksyttiin ensimmäinen lisätalousarvio, ja siinä tuli liikenteelle 140 miljoonaa euroa, 50 miljoonaa euroa perustienpitoon ja radanpitoon myös. En muista nyt tarkkaan summaa, mutta minusta, kun täällä nyt vaaditaan puhumaan totta, niin kannattaa myös katsoa sitä, että minkä verran pitkin vuotta laitetaan rahaa. Edustaja Arhinmäki. Puhemies, viime keväänä täällä salissa käsiteltiin uutta yliopistolakia. Siinä yhteydessä käsiteltiin myös lukukausimaksuja. Silloin ei vain kokoomus, vaan keskusta, RKP ja vihreät myös hyväksyivät sen pykälän, jossa avattiin ensimmäinen portti lukukausimaksuille. Tosin siinä hylkäämisäänestyksessä vasemmistoliitto taisi olla ainoa puolue, joka äänesti tästä syystä koko lain hylkäämistä. Mutta mielenkiintoista tässä on se, että nyt pääministeri Vanhanen, te olette tilanneet Jenkki-konsulttifirmalta selvityksen siitä, että minkälaista politiikkaa seuraavalla hallituskaudella pitäisi tehdä. Tutustuin siihen raporttiin, minkä vastaava yritys teki ennen viime hallitusneuvotteluja. Siellä suositeltiin muun muassa eläkeiän nostamista, suurempaa vastuuta terveydenhoidosta yksittäisille ihmisille ja lukukausimaksuja myös suomalaisille. Kun täällä sanotaan, että minä en tule sitä esittämään, niin käykö niin, että kansalle sanotaan, että me emme esitä, mutta te tilaatte Jenkki
konsulttifirmalta esityksen lukukausimaksuista ja sanotte, että tämähän on objektiivinen totuus. Sen on konsultit esittäneet. Tämä me toteutetaan. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, minun tietojen mukaan tässä salissa kukaan ei ole äänestänyt sen puolesta, että tulee lukukausimaksut suomalaisille. Eikä ole otettu edes siihen suuntaan askelta. Ja tämän perustelee myös koko hallituksen puolesta hyvin selkeällä tavalla. Hallituksen mielestä Suomen koulutusjärjestelmän vahvuus on se, että nuorten kodin sijaintipaikkaan tai varallisuuteen riippumatta jokaisella suomalaisella on mahdollisuus maksuttoman korkeakouluopintojen kautta päästä myös korkeimpaan opiskeluun kiinni. Se on meidän vahvuus. Et me avaamme tämän kaikille niin kuin olemme tehneet vuosikymmentä ja tästä hallitus pitää kiinni. Mutta sen lisäksi, ja tämän kanssa ei ole ristiriidassa se, että me pyrimme myös myymään suomalaista koulutusta etäalueen ulkopuolelle. Siihen me olemme antaneet mahdollisuuden maisteriohjelmien myymisellä. Miksi meidän pitäisi tehdä hyväntekeväisyyttä ympäri maailmaa, kun me voimme saada siitä myös maksun? Niillä edellytyksillä sitten on stipendijärjestelmät olemassa. Tästä me olemme päättäneet. Ne yliopistot, jotka kokevat, että niillä on mahdollisuus jotain myydä, niillä on ollut mahdollisuus tulla tähän järjestelmään mukaan. Niillä yliopistoilla, jotka kokee, että heillä ei ole sellaista, jota he voivat kaupata etäalueen ulkopuolelle, ei niiden ole tarvitse tähän järjestelmään lähteä mukaan. Minusta suomalaisen yhteiskunnan etu, että me viennin vaikeuksien oloissa löytäisimme myös tästä korkealaatuista koulutuksesta sellaista, jota voisimme myydä maailmalle. Ja se ei avaa suomalaisille eikä eurooppalaisille opiskelijoille Suomessa lukukausimaksua. Ja vielä edustaja Arhimäki. Arvoisa puhemies, pääministeri Vanhanen, onko ennen tämän hallituksen läpirunnomaa esitystä ollut korkeakoulussa kenellekään mahdollisuus asettaa lukukausimaksuja? Ja onko tämän hallituksen päätöksillä avattu ensimmäistä kertaa Suomen historiassa korkeakoulujärjestelmässä maksullisuuden lukukausimaksujen portti? Tämä on kysymys, onko ensimmäistä kertaa avattu lukukausimaksujen portti? Tapahtuuko tämän hallituksen esityksestä tämän hallituksen aikana? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, tämän hallituksen kaudella on avattu se, että meidän yliopistomme pystyvät myymään osaamistaan maailmalle. Se on yleinen tapa maailmassa. Siihen ei sisälly pienintäkään piilotettu ajatusta siitä, että me ryhdyttäisiin suomalaisilta nuorilta perimään maksua. Miksi me sen tekisimme? Koska meidän vahvuus on se, että suomalaiset yhteiskuntaluokkaan katsomatta voivat saada ilmaisen korkeakouluopetuksen. Sen takia, tämän osaamisen takia Suomi pärjää. Me emme tule asettamaan suomalaisille lukukausimaksua. Ja vielä ministeri Virkkunen. Niin, arvoisa puhemies, jo tätä ennenkin korkeakouluilla on ollut mahdollisuus myydä koulutusta. Muun muassa MBA-koulutus on ollut Suomessakin hyvin suosittu tuote, koska se ei varsinaisesti ole ollut tutkintoon johtavaa koulutusta. 3 vuotta sitten mahdollistettiin jo tilauskoulutusryhmille, että sitä saa maksullisesti myydä tutkintoon johtavaa tilauskoulutusta etäalueen ulkopuolisille ryhmille. Eli tämä mahdollisuus avautui jo joitain vuosia sitten, ja nyt olemme käynnistäneet myös sen pilotti- ja kokeiluhankkeen siitä, että meillä on tarjolla myös englanninkielisiä maisteriohjelmia, joista voidaan periä lukukausimaksuja sillä edellytyksellä, että yliopistoilla on stipendijärjestelmät olemassa näitä varten. Ja yliopistot ilmoittivat 113 ohjelmaa tähän mennessä. Ne ovat tosin näitä 2-vuotisia maisteriohjelmia, kaikki englanninkielisiä. Noin 1/2 niistä on Aalto-yliopistossa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Kalmari. Arvoisa puhemies, työ- ja elinkeinoministeriö teetti selvityksen bioetanolin tuotannon mahdollisuuksista Suomessa. Härmälän mukaan meille mahtuisi muutama viinatehdas. Tämä olisi upea asia myös suomalaiselle kotieläintuotannolle. Sen ei tarvitsisi jatkossa turvautua nykymitassa brasilialaiseen salmonellan saastuttamaan gemosoijaan. Kysynkin, mitä energinen ministeri Pekkarinen aikoo tehdä, että bioetanolin tuotanto Suomessa lähtee käyntiin? Ministeri Pekkarinen. Arvoisa puhemies, tämän selvityksen taustahan oli se, että Suomessa on paljon viljaa, ylijäämäviljaa, jolla ei ole kysyntää. Ei oikein kunnon kysyntää maailmanmarkkinallakaan järjelliseen hintaan. Toisaalta meillä on rehu valkuaisesta kova pula, omavaraisuus on alle 20%.
ja selvityksen tarkoitus oli selvittää se, että olisiko edellytyksiä tämän viljaylijäämän hyödyntämiseksi etanoliksi ja sitä kautta syntyväksi rehuksi, jota voitaisiin käyttää rehua meidän maataloudessa ja nimenomaan tätä etanolia sitten liikenteen polttoaineena. Ja selvitys päätyi siihen, että tietyin ehdoin edellytyksiä voisi olla. No nyt idea ja ajatus on, että markkinat, niiden pitää toimia, lähteä perustamaan, jos kerran katsovat, että voivat näissä oloissa kilpailukykyiseen hintaan tuottaa, että tehtaan pystyy laittaa, tai tehtaita pystyy laittaa. Ajatus on, että jotta tämä voisi onnistua, vero pitää etanolilta ottaa pois. Nyt on korni tilanne siinä, että siltä peritään CO2-veroa, vaikka etanolin käyttö ei lainkaan tuota CO2-päästöjä. Ja mä uskon, että pitkän kädenväinen jälkeen vihdoin tässä päästäänkin asiassa eteenpäin. Lisäksi investointitukia kyllä näille hankkeille myönnetään, jos investoija ilmestyy markkinoille. Ja edustaja Kalmari, lisäkysymys. Loistavaa, ministeri Pekkarinen. Nyt vaaditaan vielä laskelmia bioetanolien energiataseesta. Voidaanko tässä käyttää hyväksi ruotsalaista tutkimusta, jossa etanolin on laskettu tuovan yli 35% hyödyn fossiilisiin verrattuna? Arvoisa puhemies, edustaja Skinnari ja kyllä Arhinmäellekin tämä voi sanoa. Tämä on nyt tämä kysymys vähän vaikea. Vaikka Arhinmäki tietää kaikki asiat, niin hänellekin tämä voi olla nimittäin vähän vaikea. Nimittäin EU on parhaillaan valmistelemassa näitä kestävyyskriteerejä biopohjaisille polttoaineille. Ja ei ole tarkkaa tietoa, mitä sieltä ihan tarkkaan ottaen tulee. Eli täyttääkö suomalainen ohrasta tai kenties vehnästä valmistettu etanoli nämä kestävyyskriteerit? Tämä on vielä auki oleva asia. Ja kunnes tämä selviää, kunnes komission esitys siitä, mitä kestävyyskriteerit täsmälleen sisällään pitää, kunnes tämä tieto on meidän kaikkien käytettävissä, mä luulen, että nämä teolliset toimijat eivät hevin uskalla näitä investointeja tehdä. Koska jos ei täytä tämä etanoli tätä kestävyyskriteeriä, niin se ei olekaan uusiutuva polttoaine sellainen, joka voidaan lukea tämän 10% velvoitteen piiriin. Eli mä luulen, että teollisuus nyt vähän odottaa meillä tuon selvityksen tuloksia. Siihen menee muutama viikko, kuukausi, näin komissiosta on kerrottu. Lisäkysymys, edustaja Pulliainen. Samaa asiaa voitaisiin lähestyä pikkusen toisesta vinkkelistä. Ja tässä tapauksessa se vinkkeli olisi se, että tässä tarkastellaan, niin kuin edustaja Kalmari totesi, tätä valkuaisrehukomponenttia omana elintarvike-elinkaarenaan ja sitten sivutuotteena energiaelinkaarena sitä bioetanolia. Ja silloin, kun nämä priorisoidaan niin, että se rehu on ykkönen ja elintarvike-elinkaari on ykkönen ja tämä toinen sivutuote, niin mitään ongelmia ei pitäisi olla. Miltä tämä kuulostaa, arvoisa energinen ministeri? Joo, arvoisa puhemies. Pekkarinen. Ihan Esko Kreetta, Kreetta Esko, kummin päin tahansa. Kumpikin perustelu on erittäin hyvä. Ja niin kuin sanottu, hallitus on valmis sekä veroratkaisuihin, joilla etanolista tehdään kannattava tai entistä kannattavampi ja kilpailukykyisempi raaka-aine. Hallitus on valmis myöskin investointien tukemiseen, jos investointi löytyy. Mutta nyt se vaan, että täyttääkö tämä kestävyyskriteeri se itse etanoli, jos ei täytä, arvaan, että teollisuus empii. Uskaltaako lähteä sellaista etanolia valmistamaan ennen kuin tietää, että se täyttää tuon kestävyys? Minä kyllä rohkaisen tällä hetkellä investoijia liikkeelle ja suunnitelmia liikkeelle. Ja kun tulee lopullinen tieto kestävyyskriteerien sisällöstä, niin sen jälkeen toivon, että investoijia ilmestyy ja saadaan Suomeen etanolituotantoa ja puhdasta GMO-vapaata rehua suomalaisen maatalouden tarpeisiin. Tämä rehu on tässä tärkeä elementti. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Ville Niinistö. Arvoisa puhemies, kysymykseni opintoajoista sivuaasin aiempaa. Lukukausimaksu ja korkeakouluopiskelu on esitetty välillä koulutusviennin edistämiseksi, välillä yliopistojen rahoituksen parantamiseksi ja välillä opintojen nopeuttamiseksi. Lukukausimaksut tutkintojohtavassa koulutuksessa niin suomalaisille kuin ulkomaalaisille opiskelijoille olisivat kuitenkin mielestäni haitallisia niin kansainvälistymisen kuin koulutuksen tasa-arvon näkökulmasta. Ja siksi tämä lukukausimaksukokeilunkin arviointi pitäisi tehdä aidosti silloin, kun se on toteutettu.
Mutta varsinainen kysymykseni koskee opintoaikojen lyhentämistä. Siihen on parempiakin keinoja. Opiskelijajärjestöt ovat eilen julkaisseet omat näkemyksensä opintoaikojen tiivistämisestä ja opintojen alun vauhdittamisesta. Siinä on iso joukko hyviä ehdotuksia, joilla he arvioivat, että lähes 3 vuodella lyhenisi tai pitenisi työura ja aikaistuisi valmistuminen. Onko ministeri Virkkunen perehtynyt näihin ja miten hän suhtautuu näihin ehdotuksiin? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, opiskelijajärjestöjen kanssa on jo useampi vuosi käyty tätä keskustelua, erityisesti viime keväänä tämä keskustelu tiivistyi, kun hallitus päätti, että meidän on pystyttävä pidentämään työuria, ja silloin käynnistettiin useita työryhmiä myös selvittelemään eri kohtia tässä työuran vaiheessa. Itselläni opetusministeriössä työskentelee tuo nimenomaan opintoihin siirtymiseen sujuvoittavista käsittelevä työryhmä, joka jättää nyt esityksensä maaliskuun puolivälissä. Opiskelijajärjestöt ovat olleet mukana jo tuossakin työssä, ja nyt sitten he jättivät eilen myös omat esityksensä. Itse ajattelen, ja hallitus jo viime keväänäkin linjasi erityisesti siihen suuntaan, että päähuomiomme on siinä kohdassa, kun toiselta asteelta siirretään korkea-asteen opintoihin, että tätä väliä pystyttäisiin lyhentämään, koska meillä Suomessa korkea-asteen opinnot aloitetaan keskimäärin vasta 21-vuotiaana, eli moni hakee ylioppilas 2-3 vuotta sitä omaa opiskelupaikkaansa, ja tätä ennen kaikkea pyrimme nyt lyhentämään tätä väliä ja sujuvoittamaan. Edustaja Ville Niinistö. Puhemies, tähän liittyen on tullut julki ehdotus, että opetusministeriön työryhmä harkitsee pääsykokeista luopumista ja sillä sen opintojen aloittamisen aikaistamista. Opiskelijajärjestöt puolestaan ehdottaa alakohtaisia valtakunnallisia pääsykokeita, jotka painottavat hakijoiden soveltuvuutta alalle. Joka tapauksessa siis sitä väliä pitää tehostaa. Onko ministerillä tässä vaiheessa jo näkemystä, että mikä malli olisi paras? Joka tapauksessa varmaan jotain on suunnitteilla. Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, nimenomaan nämä mallit ovat olleet keskusteluissa päällimmäisenä. Tuo oma työryhmäni vielä tällä hetkellä hio näitä lopullisia esityksiä, enkä vielä luonnollisestikaan ole niihin ottanut kantaa, kun niitä ei vielä edes ole luovutettu lopullisessa muodossaan, mutta yliopistot ovat menossa yhä enemmän nyt tähän, että pienten oppiainekohtaisten sisäänottojen sijasta ollaan tekemässä laajempia kandiohjelmia, jotta sisäänotot ovat laajempia ja myöhemmin vasta maisterivaiheessa erikoistutaan tiukemmin, mikä on järkevää. Samoinhan ylioppilaskirjoituksia on itse asiassa kehitetty jo pitkään nimenomaan korkeakoulujen toiveista. Mutta olen hiukan pettynyt siihen, että korkeakoulut eivät ole hyödyntäneet kuitenkaan ylioppilaskirjoitusten tuloksia. Eli kyllä se, että tähän suuntaan mennään, että ylioppilaskirjoitusten pohjalta jo otettaisiin nykyistä isompi erä opiskelijoita, on mielestäni perusteltu ja tervetullut askel, ja se helpottaa monen nuoren jatko-opintoihin pääsemistä sujuvasti. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Ruohonen Lerner. Puhemies. Tällä vaalikaudella on keskusteltu paljon uusien vähittäiskaupan suuryksikköjen ja kauppakeskusten rakentamisesta, joihin käsitykseni mukaan jopa pääministeri on ottanut myönteisesti kantaa eräällä alueella. Kuluvalla viikolla julkisuudessakin on käsitelty Itä-Uudenmaan maakuntakaavan hyväksymistä ympäristöministeriössä. Maakuntakaavan vahvistamispäätöksessä oli poistettu Porvoon Kuninkaanportin alueelta 2 hypermarketin rakentamista sallivat kaavamerkinnät. Kun julkisuudessa on tämän asian kohdalla esitetty monenlaisia hyvinkin ristiriitaisia väitteitä, voisiko arvoisa ministeri Vapaavuori hieman yleisemmällä tasolla ottaa kantaa siihen, mikä on hänen ja ympäristöministeriön näkemys hyperluokan markettien asemasta maakuntakaavoituksia hyväksyttäessä? Ministeri Vapaavuori. Arvoisa puhemies, julkisuudessa aina puhutaan monenlaista. Noudatamme ministeriössä sitä linjaa, jonka eduskunta on jo noin 10 vuotta sitten hyväksynyt, eli maankäyttö- ja rakennuslakia ja valtakunnallisia alueiden käyttötavoitteita noudatetaan silloin, kun maakuntakaavoja vahvistetaan. Itse asiassa kyse on hyvin juridisesta prosessista. Ympäristöministeriölle ei ole edes oikeutta ottaa kantaa siitä, onko kaava hyvä vai huono, vaan ainoastaan siihen, onko se lainmukainen. Jos se on lainmukainen, meidän on se pakko vahvistaa. Jos se ei ole lainmukainen, meidän on pakko jättää se vahvistamatta. Tätä juridista luonnetta korostaa se, että siitä meidän päätöksestä voi aina valittaa korkeampaan hallinto-oikeuteen, eli että riippumaton tuomioistuin viime kädessä päättää, onko hanke lainmukainen vai ei. Se, mikä tätä ehkä keskustelua on aiheuttanut, on se, että
kun laki ei ole muuttunut, niin alan käytännöt ovat muuttuneet. Eli kaupan konseptit ovat muuttuneet. Näitä isoja kaupan yksiköitä pyritään yhä enemmän sijoittamaan keskustan ulkopuolelle, ja niiden kokoluokka on olennaisesti kasvanut. Eli lainsäädäntö on itse asiassa pysynyt samana, markkinat ovat muuttuneet, ja siitä niin, on syntynyt... Tämän kyselytunnin pääaiheeksi, niin kuin osattiin ennalta arvata, nousi VR:n nykyinen tilanne, varsinkin näiden lumisateiden aikana, mutta riittipä aika lailla puhuttavaa myös yliopistojen lukukausimaksuista. Hallitus vakuutti jälleen kerran, että suunnitelmissa ei ole suomalaisille eikä eurooppalaisille opiskelijoille kaavailla mitään lukukausimaksuja, mutta eipähän se oppositioon aivan uponnut. Seuraavan kerran taas ensi torstaina. Pekkarinen aikoo tehdä tämän ongelman poistamiseksi, koska tässä kysymys on selkeästi suorastaan lainvastaisesta toiminnasta, josta perussuomalaiset jo lain käsittelyn yhteydessä varoittivat. Ministeri Sinnemäki. Arvoisa puhemies, eduskunta säätäessään lakia kaupan, vähittäiskaupan aukioloista nimenomaan esitti tahtonaan, että pienten kauppojen ei tarvitsisi olla kauppakeskuksissa auki sunnuntaisin. Tämä on lainsäätäjän tahto ja sillä tavalla tulisi toimia. Ennätämme käydä vielä muutaman kysymys-vastauskierroksen. Edustaja Salolainen. Herra puhemies, Helsingissä pidettiin äskettäin merkittävä Itämeri-konferenssi. Eduskunnalla ei ollut mahdollisuutta osallistua tuohon merkittävään tilaisuuteen. Hallitus osallistui sinne ja myöskin pääministeri osallistui. Voitteko pääministeri kertoa meille, mihin Suomi siellä sitoutui, ja katsotteko, että Suomella olisi jatkossa jonkinlainen johtorooli tämän kaltaisen toiminnan jatkamisessa? Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, jatkossa erityisesti on painotettava sitä, että HELCOMin puitteissa työtä jatketaan niin kuin tähänkin asti, ja myös EU:n omia sisäisiä politiikkoja muutettaessa osana EU:n Itämeri-strategiaa nämä Itämeren ympäristönsuojeluun liittyvät kysymykset nostetaan entistä painokkaammin esille. Suomen hallitus antoi siellä sitoumuksia, jotka liittyy kahteen aiheeseen. Ensimmäinen oli se, että Saaristomeren osalla pitää saada vedenlaadun hyvä laatu aikaa vuoteen 2020 mennessä, kun aikaisemmin tavoitteena on ollut vuosi 2027. Eli ei vielä edes erinomaista laatua, vaan pitää päästä hyvään tasoon. Ja toinen sitoumus liittyy siihen, että Suomi tähtää ravinteiden kierrätyksen esimerkkialueeksi. Ja tämän huippukokouksen jälkeen esitin ministeri Anttilalle ja ministeri Lehtomäelle, tein ehdotuksen, että asetamme työryhmä, joka tekee tämmöisen tiekartan siitä, millä toimenpiteillä Suomi pystyy pääsemään ravinteiden kierrätyksen esimerkkimaaksi. Ja korostaakseni tämän sitoumuksen merkitystä tarjouduin itse sen työryhmän puheenjohtajaksi niin, että ensi talvena työryhmä antaisi esityksensä sitten ministeriölle. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Peltonen. Arvoisa puhemies, Opetushallituksen pääjohtaja Lankinen on vaatimassa lukioista monipuolisempaa julkista vertailutietoa. Lukiomittariin pitäisi hänen mukaansa sisältää ylioppilasarvosanojen lisäksi tietoa muun muassa oppilaiden hyvinvoinnista ja opetusryhmien koosta. Arvoisa opetusministeri, te olette tyrmännyt tämän pääjohtajan idean. Kysynkin, eikö teidän mielestänne ole tärkeää selvittää oppilaiden hyvinvoinnin tilaa tai ryhmäkokoja? Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies, tuohon oli mielenkiintoinen tieto, että olen tyrmännyt tuon idean, kun olimme itse asiassa samassa paneelissa ikään kuin ideoimassa tätä, että miten lukion arviointia voisi kehittää. Itse pidän tärkeänä sitä, että kun arvioimme koulun ja koulutuksen laatua, niin käytämme monipuolisesti eri mittareita. Arvioimme lasten ja nuorten hyvinvointia, emme katso pelkkiä oppimistuloksia, vaan sitä, miten koulussa oppilaat, henkilökunta viihtyvät, miten jaksavat. Mielestäni on tärkeää kehittää monipuolisia mittareita, jotta voimme seurata ja kehittää laatua. Lukioiden osalta parhaillaan työskentelee työryhmä, joka jättää esityksensä syksyllä siitä, että miten lukiokoulutusta Suomessa tulisi kehittää ja miten muun muassa oppilaiden hyvinvointia lukioissa parannettaisiin. Ja jos sieltä tulee isompia muutosehdotuksia ja linjauksia, niin olettaisin, että seuraavan hallituksen ohjelmaan näitä tultaisiin sisällyttämään. Mutta lukioiden osalta mielestäni on tärkeää, että käytämme monipuolisia mittareita
emme katso pelkästään sitä, että minkälaisin arvosanoin sieltä kirjoitetaan ylioppilaaksi, vaan arvioimme myös sitä, mikä on ollut oppilaiden lähtötaso ja mikä se kaikkiaan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Sitten viimeiseen kysymykseen, edustaja Sihto. Arvoisa herra puhemies. Voimassa oleva mielenterveyslaki on puutteellinen ja riittämätön. Nykyisellään mielenterveyslaki säätelee psyykkisesti sairastuneiden henkilöiden oikeuksia lähinnä laitoshoidossa, mutta avohoitoa ei siinä säädellä. Vastentahtoisen hoidon suhteellinen osuus on lisääntynyt 2000-luvulla. Mielenterveyspotilaat ja kuntoutujat ovat yleisten kunnallisten sosiaali- ja terveyspalveluiden varassa ja ovat erityisen haavoittavassa tilanteessa kuntatalouden joutuessa vaikeuksiin. Mielenterveysongelmia kohdanneilla henkilöillä ja heidän läheisillä on aivan liian hyvin muistissa 1990-luvun julkisen talouden laman dramaattiset vaikutukset hoidon saatavuuteen ja ihmisten arkiseen selviytymiseen. Kysyisinkin peruspalveluministeriltä, mihin toimenpiteisiin hallitus ryhtyy turvatakseen kansalaisillemme välttämättömät mielenterveyspalvelut. Ministeri Hyssälä. Ministeri Risikko joutui perhesyistä hakemaan lastaan hoidosta. Tämä on ihan normaalia myöskin ministerien arkipäivä, että näin voi käydä huolimatta siitä, että hän oli täällä osan aikaa kyselytunnista. Tähän mielenterveyskysymykseen vastaan omalta osaltani, oman sektorini puolesta, niin että meillä on menossa lainsäädäntötyö siitä, että psykoterapiakuntoutuksen lakisääteistäminen tulee, jotenka tämä Kelan harkinnanvaraisuus siitä poistuu, ja uskon, että se on eräs vastaus myöskin tähän edustaja Sihdon kysymykseen, koska tämä terapian saaminen on ollut hyvin ongelmallista niin, että se saataisiin hyvin varhaisessa vaiheessa, että ne, jotka siitä hyötyisivät, niin varmasti sen sitten saisivat. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja kyselytunti on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö numero 1. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Keskustelua edustaja Sasi. Arvoisa puhemies, tämä on periaatteessa suhteellisen merkittävä muutos, tämä veronkantalain muutos. Lähtökohta on se, että kun on eräpäivänä maksanut veron, niin kaikki on kunnossa ja sillä ei ole merkitystä, koska se tulee verohallinnon tilille. No nyt tässä lähtökohtana on se, että periaatteessa tuon veronmaksun pitää olla verottajan tilillä eräpäivänä. Tosin Suomessa, kun meillä välitetään maksutieto, niin katsotaan, kun maksutieto välitetään, niin riittää, että kun maksutietoa välitettäessä ilmoitetaan, että se on maksettu eräpäivänä, niin se riittää. Mutta Euroopasta ja muualtakaan maailmasta näitä maksutietoja ei välitetä, ja se johtaa siihen, että muualta kuin Suomesta maksettaessa maksu täytyy tapahtua sillä tavalla, että se tosiaan se veron määrä on verottajan tilillä tuona eräpäivänä. Ja täytyy sanoa, että tietysti tämä on suomalaisille pankeille erittäin hyvä asia, mutta se täytyy sanoa, että ongelma saattaa olla se, että ulkomailla eletään vanhojen käsitysten varassa ja kuvitellaan, kun eräpäivänä on maksettu, ja tämä saattaa johtaa suuriin ongelmiin. Ja siitä syystä on nyt erittäin tärkeää, kuten täällä valtiovarainvaliokunnan mietinnössäkin todetaan, että verohallinto tiedottaa niille, jotka näitä maksuja maksavat ulkomailta, että järjestelmä on muuttunut ja millä tavalla pitää menetellä, jotta ei synny tilanteita, että maksut maksetaan niin, että tulevat liian myöhään tilille ja ihmiset yllätsyvät siitä ja joutuvat sitten maksamaan seuraamusmaksuja aivan tarpeettomalla tavalla. Muutenkin olen sitä mieltä, että tätä vielä voisi jossakin vaiheessa miettiä, että jos voitaisiin sopia sillä tavalla, että voitaisiin ainakin Euroopasta, mutta mahdollisesti muualtakin saada näitä maksutietoja, jotta myöskin muualta maksettaisiin tuo maksupäivänä tai eräpäivänä maksaminen olisi riittävää. Keskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kolmas asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 2. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Edustaja Pulliainen.
Arvoisa puhemies, olen käyttänyt kaikki mahdolliset tilaisuudet kiinnittääkseni edustajakollegoiden ja tovereiden huomiota harmaan ja mustan talouden myllertämiseen täällä maapallolla näinä aikoina. Finanssikriisin puhkeaminen synnytti tilanteen, jossa Ranskan presidentti Nicolas Sarkozy käynnisti operaation OECD:n avulla harmaan ja mustan talouden kurin saattamiseksi veroparatiisit kuriin laittamalla. Erinomaisen hyvä hanke. OECD oli jo aikaisemmin tehnyt asiaa koskevat hyvät ehdotukset, käytännöt, valitettavasti ne olivat menneet kiville. Jopa sillä tavalla, että ne tulivat jo hetkeksi voimaan, mutta sitten Yhdysvalloissa valta vaihtui ja veto-oikeutta käyttäen hanke meni kiville. Kaikki näytti silloin 1,5 vuotta sitten varsin lupaavalta. Sehän tarkoitti sitä, että OECD:ssä otettiin vanha suunnitelma esiin ja ryhdyttiin operaatioon. Mutta sitten synkät mustat voimat astuivat maapallon pinnalle näissä asioissa. Ja joku ihmeen taho keksi, että tästä pitääkin tehdä juuri päinvastoin. Siis kaikki se hyvä pitääkin tällä jipolla ajaa alas. Ja niin keksittiin sellainen jippo, että kun tehdään kaksi valtiota, OECD-valtiota tekee kahdenvälisen sopimuksen niin tietojen vaihdosta, niin se merkitsee sitä, että kun tämä potti on kasassa, niin silloin joutuu täältä veroparatiisien synkältä listalta, joko harmaalta tai mustalta listalta tai molemmilta pois. Ja nyt piti keksiä sitten sellainen malli, että minkä tahojen kanssa tehtävät sopimukset olisivat vähimmin harmillisia näiden todellisten veroparatiisien kannalta. Ja silloin keksittiin, että Pohjoismaathan ne ovat sellainen alue, ja niin Pohjoismaat tulivat ylimmiksi ystäviksi. Ja arvoisa puhemies, nyt tätä näytelmää jälleen kerran näytellään Suomen eduskunnan isossa salissa ensimmäisessä käsittelyssä. Päiväjärjestyksen asiakohdat 4-7 vievät meidät Karibialle, Euroopan lilliputtivaltion San Marinoon ja Tyynelle valtamerelle. Ei niin pientä saarta, jossa ei tunnettaisi rahaa ja veroparatiisi käsitettä. Ja sillä tavalla arvoisat edustajatkin joutuvat opiskelemaan maapallotiedettä, maantiedettä aivan uudella tavalla, kun ottavat selville, että missä on Anguilla, missä on Turks, taikka jotakin muuta sellaista. No Samoasaaret kaikki tietää, että mistä ne löytyy. Tällaista tämä on. Ja minkälainen tämä sopimus on? Se on siis niin kuin mukava sopimus tietojen vaihdosta. Mutta kiusallista siinä on se, että Sveitsin sopimusta käytetään eräällä tavalla mallina, koska siinä edellytetään tietojen vaihtoon, siis tilitietojen vaihtoon, rikosepäilyä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siis oikeastaan ei ole sitten paljon mistään sovittukaan, koska se on jo niin kuin pitkässä kuusessa. Arvoisa puhemies, mitenkä merkittävistä asioista näissä rahavirroissa on kysymys? Se kerrottiin tänä aamuna 5 uutisissa ensimmäisen kertaan, se oli STT:n uutinen. Siinä kerrottiin, että Suomi on nyt ensimmäisen kerran päässyt oikein mafiapeliin mukaan muutama vuosi sitten. Ja Italian mafian 'Ndrangheta porukka on operoinut brittien kanssa ja tuonut tänne tämmöisiä yhtiöitä, jotka ovat harjoittaneet rahaliikennettä.
ja mielenkiinto ja tämmöistä veroparatiisitoimintaa ja hämärää rahanpesutoimintaa. Ja mielenkiintoista tässä koko hommassa on se, mikä on se ala, millä toimitaan. Ja se alahan näissä tapauksissa lienee lähes säännönmukaisesti teleala. Ja jokainen ymmärtää, että se on sen verran abstraktista juttua, että teleala sopii erinomaisen hyvin. Olisi ihan, jos olisi kengänpohjista kysymys, niin olisi aika paljon hankalampaa hommaa päästä miljardin liikevaihtoon. Mutta tässäkin tapauksessa 2 miljardia liikevaihtoa, siis teleala, joka on vaan sitä sähköistä viestintää, niin siitä voi rakentaa mitä ihmeellisemmän operaation ja miljardit pyörivät ja transaktiot toimivat alueiden ja yhtiöiden ja ideana tietysti rahan pesu, rikollista rahaa pestään puhtaaksi. Ja siis toisin sanoen se homma, missä Suomi on nyt siis antaumuksella mukana, se sai mukavasti näytön juuri sillä hetkellä, kun meillä on taas yksi paketti näitä bluffitietojenvaihtosopimuksia käsittelyssä. Mutta mielenkiintoista, arvoisa puhemies, on se, että eduskunnan talousvaliokunta, ei kun valtiovarainvaliokuntahan se on herännyt peliin mukaan. Täällähän on erittäin upeita tekstiä. Tavoitteena tulisi olla automaattinen tietojen vaihto, joka edesauttaa veroparatiisien ja harmaan talouden vastaista taistelua. Arvoisa puhemies, tämän uljaan lausuman takana olen mieli hyvin ja totean, että nokan valkaisu se joskus alkaa. Edustaja Tiusanen. Tuo toiminta, mistä edustaja Pulliainen puhui, oli todellakin italialainen pesula, eli rahanpesu Suomessa. Tuotiin rahaa tänne, jotta sen alkuperä voitaisiin harhauttaa. Mutta tuohon sopimuskäytäntöön, mistä nyt on jälleen esillä ensimmäisessä käsittelyssä, tällä kertaa esimerkiksi Anguillan kanssa tehtävä veroasioita koskevien tietojen vaihtosopimus, niin tällä hetkellä tässä tilanteessa, missä elämme, niin näiden sopimusten pitäisi todellakin olla juuri sitä, mitä tuo valtiovarainvaliokunnan mietinnön toivomus tarkoittaa, niin että niillä voidaan käydä harmaan ja myöskin enemmän tumman, sitäkin tummemman värisen talouden kimppuun. Verotulojen saaminen oikeudenmukaisesti yhteiskunnille niin Suomessa kuin muuallakin on erittäin tärkeää tässä taloudellisessa tilanteessa, tämän taloudellisen laman seurauksena syntyneissä rahoitusvajeissa eri valtioiden budjeteissa. Tämä tilanne on globaali ja maailmanlaajuinen, ja jälleen kerran tulee mieleen Tobinin tyyppinen vero, kutsutaan sitä sitten käytännössä millä tahansa sitä ratkaisua, että voitaisiin rahan liikkeitä hyvinkin kevyellä promillemäärällä verottaa. Tässä varmasti olisi yksi tapa, jolla myös harmaata taloutta voitaisiin säädellä. Edustaja Saarinen. Herra puhemies, yhdyn pitkälti siihen, mitä täällä edustaja Pulliainen erinomaisessa puheenvuorossaan totesi. Ja ehkä omin sanoin sitten vähän tuntojani myös tässä kuvailen. Tämä sopimusmalli lähtee siitä, että jos osaa yksilöidä tietonsa ja on tietyt ehdot toteutuneet, niin sitten niitä tietoja saa. Niin suhteessa siihen tavoitteeseen, jonka valtiovarainvaliokunta on tänne verojaoston esityksestä mietintöönsä kirjannut, että tavoitteena tulisi olla automaattinen tietojenvaihto, niin
siihen tietomassaan verrattuna tämmöiset yksilöidyt tiedustelut ja tiedon saannit ja vaihdot niin on tietysti aivan marginaalisia. Että tässä mielessä pitkäkin matka alkaa ensimmäisellä askeleella ja hyvin lyhytkin mietintö voi pitää sisällään suuria asioita, suuren periaatteellisen kysymyksen, niin kuin tässä tapauksessa on. Toivottavasti tämä menee meidän hallintoon myöskin ja sen rakenteisiin, että tähän meidän virkamieskuntamme ja maan hallitus reagoi. Suomella on siksi puhdas kaula tuolla kansainvälisillä foorumeilla, että meillä on intressikin olla näissä asioissa aktiivinen. Meillä ei ole siellä juurikaan hävittävää, meillä on vain siellä voitettavaa, jos nämä asiat alkavat hoitua nykyistä paremmin. Meille myös kerrottiin, kun sain olla valtiovarainvaliokunnan verojaoston jäsenenä paikalla, kun niin asiantuntijoilta kysyimme, millä tavalla, mikä on tällainen kiinnijäämisriski, jos näihin veroparatiiseihin sitten rahojaan laittomasti sijoittelee. Niin sanoivat, että se on aika pieni, koska ne tulevat täällä Suomen päässä esiin lähinnä silloin, kun suoritetaan talousrikostoimintaa, eli talousrikostutkinnassa tai yritysten verotarkastusten yhteydessä. No, tästä ajatus sitten kimpoaa luonnollisesti tähän valtion henkilöstön irtisanomisohjelmaan, josta myös toista nimeä, vähän peitenimeä käytetään, puhutaan komeasti tuottavuusohjelmasta. Ikään kuin se tuottaisi jotain, kun verovirkailijoita, tullimiehiä, talousrikostutkijoita irtisanotaan, heidän määränsä vähennetään, niin se on kovin erikoista tuottavuusajattelua. Mielestäni yhteiskunta menettää valtavia määriä rahaa näin toimimalla. Ja kyllä tämän salin ulkopuolella, niin kyllä rikolliset me tälle toiminnalle nauraa, että sivistynyt yhteiskunta niin käyttäytyy näin ja hyväksyy sen, että siltä voidaan tällä tavalla verovaroja ja yhteiskunnalle, miten sanoisin, kruunulle kuuluvia rahoja voidaan kupata. Suomen hartiat on aika kapeat kuitenkin, niin ihan lopuksi vielä toteaisin, että tämä tietysti edellyttää kyllä kansainvälisillä kentillä onnistumista. Tämä on globaali läpi maailman ja yhteistoiminnassa, niin tähän näihin tuloksiin voidaan päästä. Ja ilokseni huomasin, että ainakin Yhdysvaltain jokin aika sitten valittu uusi presidentti niin omasi aika tiukan linjan talousrikollisuutta ja veroparatiiseja kohtaan. Ja toivon, että Suomen hallitus ja suomalaiset viranomaiset ovat niissä talkoissa tuolla sitten kansainvälisissä kehissä niin aktiivisesti edistämässä sitä, että kruunu saa mitä kruunulle kuuluu. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, tässä toiminnassa, siis veroparatiiseissa, veronkierrossa, talousrikollisuudessa, rahanpesussa, siinä liikkuvat valtavat rahamäärät ja nämä rikokset aiheuttavat huomattavaa vahinkoa ensinnäkin rehellisille yrittäjille ja pelisääntöjen mukaan toimiville yrityksille, jotka joutuvat kilpailemaan näiden veroa välttävien ja veronsa maksamatta jättävien yritysten kanssa. Ja toiseksi nämä rikokset aiheuttavat valtavaa vahinkoa veron saajalle, eli muille veronmaksajille, jotka joutuvat tietyllä tavalla maksamaan verot niidenkin puolesta, jotka veroja pakenevat tai rikollisin keinon veroja kiertävät ja jättävät oman osuutensa maksamatta. Minun mielestäni on tärkeää, että viranomaisilla Suomessakin on riittävät voimavarat ja riittävät valtuudet tehokkaassa talousrikollisuuden torjunnassa ja rikoshyödyn jäljittämisessä. Yleensä kun halutaan menoja lisätä, niin perustellaan sitä sillä, että kyllä se tuo itsensä takaisin toista kautta. Yleensä suhtaudun näihin näkemyksiin aika skeptisesti, mutta kun puhutaan talousrikollisuudesta, niin olen kyllä henkilökohtaisesti täysin vakuuttunut siitä, että se mitä laitetaan käytettäväksi järkevästi
talousrikosten tutkintaan ja syyttämiseen ja rikoshyödyn jäljittämiseen, niin se todellakin maksaa itsensä moninkertaisesti takaisin. Pidän positiivisena sitä, että Yhdysvallat ja eräät muutkin tahot ovat painostaneet esimerkiksi Sveitsiä ja eräitä muita maita herkemmin kertomaan siellä olevista rikollisen rahan piilottelusta. Ja kuten tiedämme, niin Saksassa on ollut esillä hyvin epätavanomaistenkin keinojen hyväksyminen, jotta veronkiertäjiä saataisiin kiinni. Mielestäni Suomessakin tässä taistelussa pitää olla valmis käyttämään kovia keinoja, epätavanomaisiakin keinoja. Edustaja Sasi. Arvoisa puhemies, olen edustaja Pulliaisen kanssa samaa mieltä, että verojaosto on pikkusen paremmin täytynyt paneutua tähän asiaan ja ainakin kiertää nämä kaikki maat, joiden kanssa nyt tehdään sopimuksia, katsoa minkälaisissa olosuhteissa siellä toimitaan, että olisi ollut oikea käsitys näistä maista ja niiden hallintokulttuurista. Arvoisa puhemies, tämän lisäksi haluan todeta sen, että me emme voi vaikuttaa siihen, että mikä on verotuksen taso joissakin muissa tasoissa. Se kuuluu jokaisen maan suvereniteetin piiriin. Mutta mihinkä voimme vaikuttaa on se, että tietoja vaihdetaan eri maiden kesken. Tarkoituksena estää se, että Suomessa siirtyy pääomaa, varallisuutta verokeidassa valtioihin ja että käytetään näiden verokeidassa valtioiden veroetuja hyväkseen. Ja tämä on todella mahdollista. Ja oikeastaan tämä on se tie, millä OECD on lähtenyt. Ja tämä on realistinen tie. Pidemmälle ei voida mennä, se ei onnistuisi kuitenkaan, mutta on erittäin hyvä, että näin pitkälle on päästy. Ja on erittäin hyvä, että Pohjoismaat ovat ensimmäisten joukossa tekemässä näitä sopimuksia. Tietysti verokeidasvaltiolla on se etu, että muistaakseni kun 15 maan kanssa on tehty verosopimus, sen jälkeen pääsee pois harmaalta listalta ja se kannustaa näitä. Anteeksi, 12, josta Pulliainen korjaus on tässä varmasti oikeassa. Joten tässä suhteessa niin on tietty kannustin, mikä on hyvä, että tämmöinen kannustin on kaiken kaikkiaan luotu. Ja se, että nyt tietoja aletaan saada, on sinänsä perusteltu ja hyvä. Tietysti jos suomalaisen voimaa, niin kuin Yhdysvalloilla, niin kuin edustaja Zyskowicz sanoi suhteessa Sveitsiin, se on, voidaan käyttää voimaa, voidaan saada tietoja jopa tehokkaamminkin vielä, kuin mihinkä nyt päästään, mutta se on vain suurvalloille käytännössä mahdollista. Mikä tässä on jonkin verran ongelma on se, että tosiaan automaattinen tietojenvaihto ei kovin helposti onnistu, ja siinä on sitten taas ihan yksityisyyden suoja ongelmana. Ja meidän katsotaan Suomenkin omia yksityisyyden suojasäännöksiä, oikeastaan pitää olla perusteltu epäilys, ja pitää kyetä identifioimaan, mistä on kysymys. Ja tämä on se, ja tässä suhteessa pitäisi sitten maailmanlaajuisesti katsoa, että minkälaisia yksityisyyden suojasäännökset on, koskee sitten esimerkiksi rikollisuustietoja ja muita, että niitä pitäisi pyrkiä avaamaan hyvinkin kattavasti, jotta voidaan päästä tilanteeseen, jotta tätä yksityisyysuojaa heikennetään, että voidaan mennä automaattisen tietojen vaihtoon. Edustaja Rajamäki. Finanssikriisi laukasi avoimemman keskustelun ja toimintatarpeen maailmassa puuttua harmaan talouden ja talousrikollisuuden puoleen. Tässä yhteydessä ihan oikein on mainittu muun muassa Saksan aktiivisuus. Mutta edustaja Sasi, kyllä Euroopan unionissa Suomi voisi olla aktiivisempi myöskin painetta kasvattamaan Sveitsiä ja vastaavia kohtaan. Ei ole näkynyt erityistä aloitteellisuutta. Talousrikostorjunnan osalta on erittäin tärkeää, että Europolin asemaa myös vahvistettaisiin rajat ylittävän tietojenvaihdon puolella. Kyllä me olemme erittäin vakavassa tilanteessa. Järjestäytynyt rikollisuus, harmaa talous on pureutumassa talouden, hallinnon ja päätöksenteon rakenteisiin Euroopan unionissa. Ja myös Suomessa tämä on todellinen vaara. Ja itse asiassa me voisimme aloittaa oman takapihan siivoamisesta, edustaja Zyskowicz ja Sasi, kun opetamme nyt tässä kovasti maailmalle kuulema tapoja. Kyllä meillä on neljännen talousrikostorjuntaohjelma ja tämän hallituksen osalta niin erittäin vakavia puutteita. Valtiovarainministeri Kataisen pöydällä makaa edelleen verotustietojen käyttöönsaanti viranomaisille. Valtiotukia saavien yritysten verotustiedot ministeri Pekkarisen pöydällä, käännetty arvonlisävero asia rakennuspuolelle 2,5 vuoden miettimisen jälkeen ministeri Katainen vastustettua Saksan aloitteellisuutta on nyt kääntynyt sitten meidän edustaja Pulliaisen ja allekirjoittaneenkin puoleen samoille kannoille. Mutta tämä talousrikostorjunnan merkitys hallituksessa korostuu sisäisen turvallisuuden ohjelmassa. Vuosi sitten STTK-seminaarissa ministeri Holmlund kertoi, että se ei ole sisäisen turvallisuuden ohjelmassa mukana sen takia, kun se on niin laaja käsite, piti karsia asioita pois. Tämä kuvaa myöskin hänen asennettaan siihen, että laittoman työvoiman valvontayksikkö on lakkautettu KRP:ssä. Ja hänen mukaansa tässä avoimessa tilaisuudessa hän kertoi, että talousrikostorjunta ei ole mikään olennainen ongelma. Minusta meidän pitää vakavasti ottaa tämä asia ja toivottavasti kokoomuksen piirissä käydään paineen kestävät keskustelut asiasta. Edustaja Karjula.
Arvoisa puhemies, ihan muutama ajatus tähän hyvin tärkeään asiakokonaisuuteen. Minusta aivan liian vähän me pohditaan sitä, että mitä tämä globalisaatio kaiken kaikkiaan merkitsee, siis talouden ja talouden näkökulmasta, globaaliyritysten näkökulmasta, pääomavirtojen vapautumisen näkökulmasta. Ja siksi monta kertaa olen pohtinut sitä, että kun euroalue tietyllä tavalla rakennettiin niin kuin vahvistamaan meidänkin talouttamme ja tätä kautta luotiin yhteinen rahapolitiikka, mutta silti samanaikaisesti meillä on yhteinen rahapolitiikka, mutta kuitenkin meillä on jokaisella maalla oma talouspolitiikka, meillä on oma veropolitiikka ja tämän tyyppisten sopimusten osaltakin niin voi sanoa, että ollaan hyvin pitkälle kiinni kansallisvaltioiden aktiivisuudessa ja jos katsotaan Euroopan unionin näkökulmasta jäsenvaltioiden aktiivisuuden varassa. Ja nyt OECD on totta kai tarttunut hyvään asiaan, luonut tietyllä tavalla mallin, miten tämmöistä sopimuskäytäntöä vahvistetaan ja sopimuskäytäntöjä vahvistetaan, mutta kun ajatellaan sitä, että tämä globaali taloustaantuma ravistelee siis todella syvältä meitä pienenä kansallisvaltiona, niin kiinnitetäänkö me riittävästi huomiota sellaiseen isoon kysymykseen, että on tärkeää, että luodaan pelisäännöt, joidenka puitteissa toimitaan, joissa tavallaan tavoitetaan eettisesti ja moraalisesti riittävä toiminnan perusta, päädytään rehelliseen, avoimeen yhteistyöhön ja näin edelleen. Mutta minä, arvoisa puhemies, joudun nyt kysymään ihan ääneen sitä, että onko tämän globalisaation juuri se heikko kohta tällä alueella, jota me nyt käsittelemme ja tarkastelemme, että nämä isot pääomamassat hakeutuvat nyt sinne, missä on löysät pelisäännöt, jossa todella lainausmerkeissä ymmärretään, joissa on yhteiskunnallinen rakenne täysin toisen tyyppinen, jossa ei kanneta kovin suurta huolta siitä, että mitkä ovat pääomavirtojen verokertymät, mitkä ovat yritystoiminnan tuoton verokertymät valtiolla ja näin edelleen. Ja tämän vuoksi, arvoisa puhemies, tavallaan kiteytän tämän oman puheenvuoroni siihen, että on erinomainen asia, että Suomi on lähtenyt liikkeelle tämän kanssa, mutta jotenkin toivoisin meiltä vielä merkittävästi aktiivisempaa otetta nimenomaan Euroopan unionin puitteissa, että me luotaisiin sellainen rahoitusvalvonta, että voidaan sanoa, että Euroopan osalta ja Euroopan sisäisen kilpailun osalta me emme ajaudu sellaiseen marginaaliin, jonka seurauksena on se, että meiltä katoaa sellaista yrityspääomaa pohjaa, joka on välttämätön Suomen tulevaisuuden menestymisen kannalta. Edustaja Skinnari. Herra puhemies, täällä on tuotu esille se, että miten tärkeätä olisi nämä pelisäännöt ja miten Euroopan unionissa pitäisi toimia. Mutta kun näissä veroasioissa monesti vaan on pääsääntöisesti tilanne se, että se vaatii yksimielisyyttä. Ja Belgia on ollut tässä hyvin hankala ja Luxemburg. Ja sehän tuli esimerkiksi esille tässä täällä äskettäin salissa olleessa sijoitusrahastolain käsittelyssä, jossa Suomi on lähtenyt sitten 11 muun maan kanssa siihen samanlaiseen ilmoitusmenettelyyn ulkomaalaisten osalta, että ei oikeastaan tarvitse mitään niin kauheasti ilmoittaa, vaan vapaaehtoisesti ilmoittaa, jos ei ilmoita, niin sitten maksimissaan voi tulla 2000 euron rangaistus. Samaan aikaan suomalaiset täyttelee näitä veroilmoituksia. No, kuinka isosta asioista on kysymys? No, ulkomaalaisten rahasto-osuussijoitukset Suomeen on 6,5 miljardia. Suomalaisten sijoitukset ulkomaille on 28 miljardia. Ja sitten kun mennään arvo-osuusjärjestelmään, se on 100 miljardia. Eli 130 miljardia on sellaisen systeemin piirissä, jossa ei ole kovin tarkkoja säännöksiä siitä, miten pitää menetellä.
Samaan aikaan täällä käsitellään monta kuukautta budjettia, jossa suomalaisella verolainsäädännöllä jokainen momentti, kun kerätään muutamia kymmeniä miljoonia euroja rahaa, ja sitten muutetaan budjettia 50 miljoonaa euroa. Niin kyllähän tämä on tämä maailma, jossa tässä nyt puhutaan, ja siihen lisätään vielä veroparatiisit, niin se elää ihan omaa elämäänsä. Ja siinä se, kun mitä enemmän se vuotaa, sitä enemmän suomalainen palkansaaja, eläkeläinen, yrittäjä joutuu maksamaan tätä osuutta, jota ei saada tästä liikenteestä. Ja minusta ihan niin kuin täällä on sanottu, niin Suomen pitäisi Euroopan unionissa ja muuallakin ajaa sitä, että tehdään nämä pelisäännöt ihan niin kuin olympiakisoissa. Edustaja Pulliainen. Mies, edustaja Rajamäki mainitsi tässä neljännen talousrikollisuuden ja harmaan talouden torjuntaohjelma. Tämä hallitus sai aikaiseksi numero 5. Ja tässä olemme nyt tiukanneet kovasti sitä, että mikä on sen toimeenpano ajankohta. Ja nyt viimeksi tänä päivänä olemme tuolla eduskuntaryhmämme kokouksessa on vakuutettu, että se on nyt kerta kaikkiaan niin, että siinä 15 kohtaa toteutetaan tämän vuoden näiden valtiopäivien aikana ne tulevat tänne eduskuntaan päätettäväksi. Eli tässä suhteessa minä nyt haluan uskoa, että kerrankin niin kuin ei jää tulevalle ajalle mitään, vaan tämä peruspaketti viedään nyt läpi. Ja toinen asia, joka tässä on hyvin välttämätöntä, on tämä ECOFINissa toimiminen. Se on, ja siinä itse asiassa heti silloin, kun Sarkozy tuli omalla ehdotuksellaan veroparatiisit kuriin esiin, silloin nykyinen valtiovarainministeri tuli eduskunnan eteen kertomaan, että ECOFIN oli asiaa käsitellyt. Mutta sen jälkeen on ollut vähän hiljaisempaa tällä rintamalla. Ja minusta on erinomaisen hyvä, että eduskunta käy asiasta keskustelua. Ja nämä viestit menevät myöskin ministeri Kataiselle. Tässä historiasta on syytä muistaa se, että silloin kun valtiovarainministerinä oli nykyinen puhemies, niin tuolla lehtihuoneessakin illan synkkinä hetkinä keskustelimme siitä, millä tavalla näitä asioita saataisiin jo silloin, ja se oli jo silloin hyvin kauan sitten, niin saataisiin viriämään, ja silloin oltiin äärimmäisen oikealla asialla. Toivottavasti, valitettavasti ei silloin päästy nyt sitten kuitenkaan virkettä pitemmälle. Edustaja Zyskowicz. Puhemies, edellisessä puheenvuorossani mainitsin, että suomalaiset rikostorjunta ja vastaavat viranomaiset näissä yhteydessä, niin heillä pitää olla riittävät valtuudet, pykälissä pitää olla riittävät mahdollisuudet onnistua talousrikollisuuden torjunnassa ja rikollisten kiinnisaamisessa ja heidän piilottamansa varallisuuden rikoshyödyn jäljittämisessä. Edustaja Sasi mainitsi puheenvuorossaan tämän yksityisyyden suojan, ja Suomessa tulkinta monissa tilanteissa on erittäin vahvasti tätä yksityisyyden suojaa korostava, ja esimerkiksi perustuslakivaliokunta on antanut perustuslailliselle yksityisyyden suojalle erittäin tiukan tulkinnan. Ymmärrän sen hyvin, ja totta kai arkaluontoisten terveystietojen ja muiden osalta niin pitää tiukkaa tulkintaa ollakin. Mutta myös rikosten selvittämisen intressi on tärkeä yhteiskunnassa. Ja viime kädessä tällaisessa intressivertailussa toivoisin, että tälle näkökohdalle, rikosten selvittämisen intressille, annettaisiin myös painoa. Tällä hetkellä hallituksen piirissä valmistellaan esitutkinta- ja pakkokeinolainsäädännön kokonaisuudistusta. Ja kun täällä tuli kokoomukselle terveisiä, että me kävisimme keskuudessamme keskusteluja sisäministerin kanssa, niin otetaan terveiset vastaan ja näitä keskusteluja jatketaan. Itse olisin tässä yhteydessä edustaja Pulliaisen kautta sitten lähettänyt terveisiä vihreälle oikeusministerille, ja toivoisin, että kun näitä pakkokeinoja, esitutkintapykäliä valmistellaan ja viimeistellään, että niissä tämä rikosten selvittämisen intressi pidettäisiin mielessä, ja nimenomaan talousrikollisuudessa se on ihan selvää, että se lompakko on sen talouskonnan herkin paikka, ja siihen tarvitaan valtuuksia, että päästään kiinni ja saadaan rikoksella saatu omaisuus ja hyöty löydettyä ja takaisin perittyä. Edustaja Tiusanen. Puhemies, varmasti meillä on kansanedustajia, jotka ovat erittäin kokeneita tässä
harmaan talouden vastaisessa taistelussa, niin kuin edustaja Pulliainen, Zyskowicz ja niin edelleen, jotka ovat täällä käyttäneet puheenvuoroja. Edustaja Karjula käytti sellaisen puheenvuoron, joka lähti siitä, ettei tärkeitä pääomia niin kuin häviäisi Suomesta tai Suomen kehittämisestä, jos EU ei ole kylliksi mukana näissä asioissa. Huomauttaisin siitä, että sellaiset nyt tänäänkin listalla ovat toimijat, kun esimerkiksi Cookin saaret, joka on osa Uutta-Seelantia, tai se on siinä tietty alistusasema siihen nähden, taikka nämä Turks and Caicos, tai miten nämä saaret nyt lausutaan, niin ovat taas osa Iso-Britanniaa, niin onko, tai olisiko niin sitten, että näihin maihin, Iso-Britannia, Uusi-Seelanti, pystyttäisiin vaikuttamaan myös niihin, eikä niin, että ainoastaan tässä tapauksessa käydään näihin pieniin saarienklaaveihin käsiksi tai niiden kanssa neuvotellaan. Samalla tavalla Kanaalin saaret, kolme ainakin on mukana tässä, verohelpotus, verolievennystoiminnassa, niin kuin Mansaaret, kaikki ovat tietysti suhteessa yhdistyneeseen kuningaskuntiin, mutta tavallaan taas sitten riippumattomia, mutta EUn ulkopuolella. Tilanne on tietysti aika epämääräinen ja monen kirjava, mutta kaiken kaikkiaan Suomen, se mihin me voimme vaikuttaa, on tietysti meidän valtiovarainministeriö ja sen ministerien aktiivisuuteen. Edustaja Pulliainen. Puhemies, edustaja Zyskowiczille viestinä, että tänä päivänä ryhmässämme tämä asia oli esillä ja ministerin poissaollessa hänen erityisavustajilleen saatettiin tiedoksi, että juuri niin tulee toimia nyt, kun edustaja Zyskowicz äsken juuri totesi. Sitten edustaja toveri Tiusaselle kerron, että voi kun olisikin mahdollista se, mitä sanoitte äsken tässä. Otetaanpa vertailuesimerkki. Lontoon City, se muutama kortteli, kun ei sitäkään saa kuriin, joka on kuitenkin se helppo osoittaa, että tuolla ne roistot piilee, niin siellä ne vaan ovat ja luuraavat ja siinä kaikki. Että tämä on hankala asia. Ja toivottavasti maailma synnyttää lisää sarkosiita, jotka ovat sitten loppuun saakka sarkosiita, että saadaan jotakin tuloksia aikaiseksi. Keskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 3. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 4. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelua päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 5. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelua, se on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaisen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 6. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelua päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 7. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelua, se on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt.
Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Käsittelyn pohjana maa- ja metsätalousvaliokunnan mietintö 1. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Keskustelua siitä, edustaja Leppä. Herra puhemies, kun tulimme tänne maatalouden puolelle ja eläintunnistejärjestelmän lain kehittelyyn ja käsittelyyn ja uudistamiseen, niin myöskin riittävä valvonta, vähintään riittävä valvonta tuli heti kuvaan mukaan. Ehkä vähän toisin kuin tuossa äskeisissä asioissa, ja toivonkin, ja myöskin valiokunnassa on kovasti ollut sitä harrastuneisuutta, että näitä asioita voitaisiin edes hiukan tasata. Tällä puolella riittäisi vähän pienempikin valvonta saman asian suorittamiseen, ja ehkä tuonne rahaliikkeiden valvontaa sitä tarvittaisiin hiukan lisää. Mutta arvoisa puhemies, tämä laki eläintunnistejärjestelmästä ja eläintautilain muuttamisesta kokoaa nykyistä hajanaista ja vanhentunutta säädöspohjaa yhteen lakiin ja samalla myöskin korjataan perustuslain vaatimusten mukaisiksi. Puhemies, pari havaintoa valiokunnan käsittelyssä tulleita. Valiokunta haluaa korostaa, että ihmisten ja eläinten terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi on erittäin oleellista, että elintarvikeviranomaiset, valtion aluehallinnon eläinlääkärit ja kunnan eläinlääkärit sekä eläinten hoitajat omien eläintensä osalta saavat eläintunnistejärjestelmän rekistereistä tarvittavat tiedot käyttöönsä nopeasti, yksinkertaisesti ja helposti. Tässä yhteydessä tulee erityisesti kiinnittää huomiota rekistereiden helppoon käytettävyyteen ja niiden yhdenmukaisuuteen. Tunnistetietoja tarvitaan käytännössä lähinnä eläintautivalvonnassa, mutta myös eläinsuojelutapausten selvittämisestä niistä on hyötyä, ja että valvovalla eläinlääkärillä on jo etukäteen tiedossaan tarvittavat tiedot valmistauduttaessaan valvontatapahtumaan. Tämä on erittäin oleellinen asia. Samalla valiokunta on kiinnittänyt huomiota siihen, että elintarviketurvallisuusvirasto Evira kykenee myös jatkossa varmistamaan yksinkertaisella tavalla sen, että myös hevosten tunnistekoodien yksiselitteisyys on mahdollista, jotta hevosten mikrosirujen maakoodia voidaan myöskin käyttää. Puhemies, toinen asia, mihin valiokunta on kiinnittänyt huomiota perustuslakivaliokunnan lausunnon pohjalta, on se, että ja myöskin ehdottaa muutoksia tapahtuvaksi tähän lakiin, jolla täsmennetään kotirauhan piirissä suoritettavien tarkastusten sallivuutta ja niin, että se on selkeästi laissa, jotta sitä nykyisen perustuslain mukaan voidaan tehdä. Ja viimeinen asia, johon tässä puheenvuorossani kiinnitän huomiota, niin kuin myöskin valiokunta, pitää erittäin myönteisenä sitä, että tällä lakiehdotuksella ja sen perusteella luodaan eri eläinlajeille yhtenäiset rekisterijärjestelmät. Vähennetään hallinnollista taakkaa, ja joiden avulla voidaan helpottaa sekä viranomaistyötä ja samalla karsia tuottajilta useiden päällekkäisten ilmoitusten tekoa. Kukin eläimiä koskeva tieto tulee kirjata järjestelmiin vain kerran, ja sen tulee olla sen jälkeen hyödynnettävissä kaikissa järjestelmissä. Tietojärjestelmien tulee olla rakenteellaan yhtenäisiä, eivätkä tietotekniset ratkaisut saa muodostaa estettä rekisteritietojen joustavalle käytölle. Valiokunta pitää erittäin tärkeänä riittävää panostamista tietojärjestelmien käytön toteutukseen, jotta esitetyt tavoitteet saavutetaan myös tuottajien näkökulmasta arvioituna. Ja tämä samainen viesti lähtee valiokunnalta eduskunnan päätettäväksi lähestulkoon jokaisessa asiassa. Ja toivonkin, että näihin tietojärjestelmäasioihin ja siihen, että nämä valvonnat on mitoitettu oikealla tavalla, tullaan entistä enemmän myöskin hallituksen valmistelutyössä kiinnittämään huomiota. Tämä on ollut valiokunnan kanta moneen otteeseen. Edustaja Tiusanen. Edustaja Pulliainen. Arvoisa puhemies, valiokunnan arvoisa puheenjohtaja jo kuvasi sen, että mistä itse asiassa ja mistä tässä mietinnössä on kysymys. Kiinnitän vaan muutamaa näkökohtaa huomioon ja eräällä tavalla koplaan erääseen aikaisemmin tänä iltana käytettyyn puheenvuoroon, tämän lyhyen puheenvuoroni, nimittäin edustaja Karjulan puheenvuoroon globalisaatiosta, johon voi kytkeä myöskin käsitteen EU:n sisämarkkinat. Ja kun molemmat ovat myöskin eläinten kohdalla tosiasioita, se merkitsee sitä, että kaikissa niissä suhteissa, mitä edustaja Leppä tässä juuri kuvasi,
ja poimi tuolta mietinnöstämme esiin, niin tällä tunnistejärjestelmällä on mitä suurin merkitys. Ja minusta mainio esimerkki, oliko se hollantilainen esimerkki, se, että oli varattu tietyt numerot tietyn maan käyttöön niin, että estetään rakenteellisesti se, että on sama koodi kahdella eri eläinyksilöllä. Ja siis toisin sanoen talonpoikainen järki on sallittu näissä asioissa, ja se kuulostaa erittäin sympaattiselta. Edustaja Tiusanen. Puhemies, valiokunnan puheenjohtaja edustaja Lepän puheenvuoro oli varsin ajankohtainen. Hän käsitteli nimenomaan eläinten hyvinvointia ja valvontaa ja tilanteen seurantaa. Tässä viime kuukausien keskusteluissa on jo useampaan kertaan tullut tuotantoeläinten huono kohtelu ja huono pito esille. Sitten se on dokumentoitu ja siihen on myös eduskunta reagoinut, samoin maa- ja metsätalousministeriö ja ministeri. Tämä kysymys siitä, mitkä ovat resurssit, valvonnan resurssit, on varmasti ajankohtainen edelleenkin. Onko meillä kylliksi eläinlääkäreitä? Ministeri Anttilan mukaan meillä taitaa olla 60 eläinlääkärin, tarkastuseläinlääkärin vaje. Virkoja on perustettu, josta tietysti on todettava kiitos ministeriölle, että näitä virkoja on saatu myös tänä aikana, kun taloudellisesti muuten on ollut tiukkaa. Mutta kaiken kaikkiaan, edustaja Leppä, käsitykseni mukaan noin 200 eläinlääkärin vajeesta on kysymys. Siis todella suuresta määrästä, joka tarvittaisiin tuotantoeläinten hyvinvoinnista huolehtimiseen ja tähän koko valtakunnan eläinlääkärivajeen katteeksi. Ja tuolloin tavanomaisen koulutuksen kautta tuo vaje on aika tavalla vaikea saavuttaa. Mutta pienempiä vajeita on toki sitten juuri näissä tarkastuseläinlääkärimäärissä. En tiedä, onko valiokunnassa asiasta keskusteltu, mutta joka tapauksessa se on akuutti ongelma, joka olisi tavalla tai toisella ratkaistava. Edustaja Satonen. Puhemies, edustaja Tiusasen esille ottama asia on ollut maa- ja metsätalousvaliokunnassa käsittelyssä ja varsin perusteisestikin on selvitetty näiden eläinlääkärien työmäärää ja niiden saatavuutta. Asiaan liittyy myöskin sellainen hankaluus, että kaikki valmistuvat eläinlääkärit eivät ole välttämättä kiinnostuneita toimimaan tuotantoeläinten parissa, eikä tietysti kaikkien tarvitsekaan toimia, koska tarvitaan myöskin tätä lemmikkieläinpuolta, mutta tämä lemmikkieläinpuoli on korostunut ehkä liikaakin suhteessa tuotantoeläinpuoleen viime aikoina, ja sen takiahan valiokunta mietti jopa sitä, että olisiko tarpeen harkita jopa uuden eläinlääkärin koulutuksen avaamista jossain Helsingin ulkopuolella, jolloin se saattaisi houkutella sitten sen tyyppistä hakijajoukkoa, joiden pääpaino on täällä tuotantoeläin puolella. Edustaja Leppä. Mies, tähän edustaja Tiusasen puheenvuoroon. Juuri siksi valiokunta halusi tämän eläintunnisterekisterilain yhteydessä kiinnittää huomiota siihen, että nämä rekistereiden käytettävyys on mahdollisimman yksinkertaista ja helppoa, jolloin tulee se ongelma hyvin nopeasti esiin, jos jossakin eläinsuojelu tai eläinten hyvinvointi on vaakalaudalla. Ja se on äärimmäisen tärkeä asia. Se on myöskin resurssikysymys, se helpottaa eläinlääkäreiden työtä. Ja sitten toinen asia, että nythän tuli merkittävä määrä lisärahoitusta uusien eläinlääkärivirkojen perustamiseen, ja se tietysti tapahtuu, ja niin pitääkin tapahtua, ja sitä kautta myöskin eläinten hyvinvoinnista halutaan huolta pitää. Se on meidän kaikkien asia. Sitä ei voi yksin eläinlääkärit tehdä, vaan se on kaikkien ihmisten asenteista kysymys, oli sitten kyseessä tuotantoeläimet tai lemmikkieläimet. Yleiskeskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaisen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 10. asia. Käsittelyn pohjana on työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan mietintö 2. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Edustaja Satonen. Arvoisa puhemies, työelämä- ja tasa-arvovaliokunta on käsitellyt ehdotusta
työaikalain säännösten muuttamisesta siten, että moottoriajoneuvon kuljettajan henkilökohtaisen ajopäiväkirjan säilyttämisvelvollisuus tulee kattamaan vuoden varsin lyhyesti, koska kaikki valiokunnassa kuulut asiantuntijat puolustivat tätä lakiesitystä. Se on myöskin linjassa Euroopan unionista tulevien vaatimusten kanssa, ja se ei myöskään lisää kuljetusyrittäjien osalta byrokratiaa, vaan hyvin laajalti oltiin sitä mieltä, että tämä on hyvä lisä, tämä esitys, ja valiokunta ehdottaa tämän hyväksymistä yksimielisesti muuttamattomana. Ja yleiskeskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaisen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisen lakiehdotusta. Ensimmäinen käsittely on päättynyt. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 11. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle tämän kuun 26. päivänä pidettävään täysistuntoon. Tämä hyväksyttäneen hyväksyttää. Ja samoin pöydällepanoa varten esiteltävät asiat 12, 13 ja 14, siis pöydälle tämän kuun 26. päivänä pidettävä istunto. Tämä hyväksyttäneen hyväksytty. Eduskunnan seuraava täysistunto on huomenna perjantaina kello 13. Tämä täysistunto päättyy. Koskaan muistanut.